Shinji Nakano on noussut Formula 1 aloittaa mikroautoista ajaen Formula 3000 sarjassa ja Formula Nipponissa, joten taitoja löytyy. Jordan Tallin ykköskuljettajan Damon Hillin pyrkimyksenä on haastaa neljä suurinta tallia ja niiden kuljettajat. Tästä kaudesta voi muodostua voittojen kausi sekä Hillille että Jordan Tallille. Koottuaan 20 pistettä Jordan autollaan menneellä kaudella, Giancarlo Fisikella on intoa täynnä ottaessaan Benettonin alleen täksi kaudeksi. Tästä kaudesta voi tulla kausi, jolloin italialaisesta tulee vakavasti otettava haastaja. Taas kerran minulla on ilo ja kunnia toivottaa sinut tervetulleeksi Englannin Grand Prix-radalle. Olemme historiallisella silverstone radalla, jossa käydään taistoon tämän kauden kahdeksannen mm kilpailun voitosta. Kun kuljettaja tulee toiseksi ja melkein voittaa Grand Prix-kilpailun tallinsa ensimmäisellä kaudella, kyse on suuresta ajajalahjakkuudesta. Rubens Baricello hakee lisää vastaavaa menestystä kaudella 98. Furtsin tavoitteena on ottaa kaikki irti ensimmäisestä täydestä formulakaudestaan. Alkumerkit ovat sellaiset, että hän on suuri lupaus ja tästä tulee hänelle hyvä kausi Benetton Tallissa. Heinz Charles Frentseen aikoo hyödyntää kauden 97 oppejaan ja saavuttaa voittoja nyt alkaneella kaudella. Hänen tavoitteena on petrata viime kauden 41 pisteen saalistaa. Tänään liityt joukkoamme, kun kauden 1998 Formula 1 maailmanmestaruuskilpailukausi käynnistyy. Jälleen kerran kausi käynnistyy kaukaa Australiasta Melbourneen Albert Parkin radalta. Joidenkin mielestä on jo korkea aika, että Eddie Irvine saisi nauttia menestyksestä ja varmaan hän itsekin on samaa mieltä. Hänen toiveenaan on, että menestys alkaisi kaudesta 1998. Kenties viime kauden hänen asetetut odotukset olivat liikaa nuorelle Ralf Suumaherille. Toivottavasti Ralf on kypsempi ja paremmin valmistautunut tällä kaudella. Mustan lipun viesti on, että kuljettajan on mentävä varikolle. Kyseessä on stop and go rangaistus. Kuljettajan on palattava varikolle seuraavan kierroksen kuluessa tai muutoin hän tulee diskatuksi. Mika Häkkinen juhli uraansa ensimmäistä voittoa Formula 1-kaudella 97 viimeisessä kilpailussa. Erinomaisella ammattitaidolla rakennettu uusi McLaren auto on niin hyvä, että Häkkisellä on mahdollisuus lisätä voittojen määrää tällä kaudella. Tämä kausi on Mika Salon tilaisuus hakea pisteitä kerta toisensa jälkeen, kunhan auto vaan kestää. Salo on todella lahjakas kuljettaja ja nyt voi olla hänen elämänsä tilaisuus. Hän ei aivan yltänyt kahden parhaan joukkoon, mutta ei mainio kolmannen sijaankaan tarvitse olla pettymyksen aihe. Ja onhan syytä muistaa, että siihen liittyy neljä arvokasta maailmanmestaruuspistettä. Petro Dinis on todella ansainnut paikkansa Aerostallin palveluksessa tällä kaudella ja odotettavissa on brasilialaiselle mielenkiintoinen kausi. Viime kaudella hän saalisti ainoastaan kaksi pistettä. 11 sija viime kauden kokonaistuloksissa oli kohtuullisen hyvä suoritus tältä Sauber-kuljettajalta, mutta Johnny Herbert hakee parempaa tulosta tällä kaudella. Mihail Schumacher on yksi moottoriurheilun lahjakkaimpia kuljettajia. Taas kerran hän tulee pistämään Ferrarinsa sen äärirajoille, voittaakseen kolmannen maailmanmestaruutensa. Nyt näyttää olevan ongelmia Edi Öövainin Ferrarissa. Itse pysty näkemään mitään vikaa kuitenkaan, joten se lienee moottorin tai voiman siirron puolella. Valitettavasti hänen on vain hyväksyttävä keskeytyksensä ja keskityttävä uuteen yritykseen. Itävallan Grand Prix on hänen kohdaltaan ohi. Hänelle heilutetaan valkoista lippua merkiksi siitä, että hänen edellään saattaa olla hänen autoaan hitaammin liikkuva auto, ja että nyt on syytä olla varuillaan. Mika Häkkinen on selvästikin kolaroinut autossa, sillä auto suorastaan ontuu radalla. Ja Mikan kisa voi olla ohi, tai ainakin varikolla kuluu reilusti aikaa. Täällä sitä taas ollaan, todistamassa kenties kuuluisimman Formula 1-kalenteriin kuuluvan Grand Prix-kilpailun tapahtumia. Tervetuloa Monte-Carloon kaduille Monacon Grand Prix-kilpailuun. Esteban Tuero on nuorin kuljettaja vuonna 1998. Ikää hänellä on vasta 19 vuotta. Hänen tavoitteenaan on mitä todennäköisimmin luoda itselleen maine Formula 1 ja kenties samalla hankkia joitakin pisteitä. Ja tuo lippu tarkoittaa, että hänelle on annettu varoitus epäreilusta käyttäytymisestä. Hänen on syytä olla erityisen varovainen liikkeissään nyt, sillä seuraava varoitus merkitsee diskatuksi tulemista. Rubinio, Rubens Baritzello on aivan selvästi alentanut nopeuttaan. Syyn olla auton sisäkaluissa. Ulospäin ei näy mitään vaurion merkkejä. Vuonna 1997 David Coulthard saavutti kaksi voittoa, mutta McLaren talli ja itse Coulthard tavoittelevat parempaa tulosta tällä kaudella. Coulthardin päämääränä on olla varteen otettava haastaja vuonna 1998. Olivier Panis loukkaantui vakavasti viime vuoden Kanadan osakilpailussa. Kauden 98 alkaessa hän on täysin palautunut tavoitteena tuoda prost pisteille säännöllisesti ja kenties voittoonkin. Ricardo Rosset elää toiveessa ohjailla Tyrellin menestyksen makuun. Hänen talven testiajat paranivat vähän kerrassaan ja niinpä voidaankin olettaa hänen kehityksensä jatkuvan ja johtavan pistesaalin karttumiseen kaudella 98. Takagi aloittaa kauden 98 lähes tuntemattomana tekijänä. Hänellä on takanaan kohtuullinen määrä menestystä Formula 3000-kuljettajana, ja näin voidaankin odottaa, että hän jättää jälkensä Formula 1-sarjassa Tyrellin tallissa erittäin hyvän testausjakson pohjalta. Jaan Alesi tulee tarvitsemaan kaiken kokemuksensa ajakseen Sauberinsa pistesijoille kerta toisensa jälkeen. Talli on kunnianhimoinen, ja niin on Olisi Olisikohan vuonna 1998 heidän vuotensa? Se jää nähtäväksi. Tämä nuori italialainen saattaa olla tämän kauden yllättäjä, kun muistetaan hänen räjähdyksenomainen Formula 1-uran käynnistyminen viime vuonna. Trullitikin vaikutuksen loukkaantuneen panisin sijaisena ja hänessä on todella potentiaalia. Kuten ennenkin, autojen ollessa ruuduissaan valot syttyvät. Yksi, kaksi, kolme, neljä, 5. Sitten on lyhyt paussi, jonka jälkeen hän ei aivan yllä haluamaansa voittoa, mutta olen vakuuttunut, että hänelle olisivat kelvanneet nämäkin kuusi pistettä kilpailun alussa. Ja liittyyhän niihin myös paikka palkintokorokkeella. Aivan mainiota kolmas sijaa! Paitsi että hän pääsee palkintokorokkeelle, tästä tulee neljä maailmanmestaruuspistettä. Koko tiimi teki kovasti töitä tämän tuloksen edestä. Heille on ihanaa, kun oma mies on palkintokorokkeella ja kuusi maailmanmestaruuspistettä on pussissa. Sieluvussa 20 on todella parantamisen varaa, mutta luotettavuutta lisää ja tulos paranee. Terveisiä A1 Ringradalta, jonne olemme kokoontuneet kauden 1998 yhdeksättä osakilpailua Itävallan Grand Prixta varten. Se on Good hard. Hän on menettänyt siivekkeen autostaan. Se merkitsee paitsi varikkokäyntiä sen uusimiseksi, myös taistelua selvitäkseen varikolle. Rubens Baricellon on pakko tulla varikolle tämän kierroksen päätteeksi. Ei noilla vaurioilla voi kisaa jatkaa. Vaikka nyt ei sadakkaan, on kyllä melkoinen riski jatkaa kuivankeli renkailla. Toivottavasti uhkapeli tuottaa toivotun tuloksen. Tervetuloa Argentinan Grand Prix-kilpailuun, jota käydään täällä Buenos Airesissa. Tämä on kauden 98 kolmas MM-osakilpailu. Meneillään on tämän vuoden MM-sarjan toinen osakilpailu ja tänään liityt joukkoomme Interlagosin radalla, jossa kamppaillaan Brasilian Grand Prixin voitosta. Jos hän on valinnut kovemmat seosrenkaat, saattaa olla, että pito ei ole sama kuin pehmeämmillä, mutta nyt ei kestävyys ole niin suuri ongelma. Hallitsevan maailmanmestarin tavoitteena on onnistua mestaruutensa puolustamisessa kaudella 1998. Ja näin hän saapuu maaliin sieluvulle 21. Maaliin pääseminen on Formula Ykkösissä aina hyvä saavutus, mutta kyllähän hän haluaa parantaa sijoitustaan varmasti seuraavassa osakilpailussa. Rengasvalinta ratkaisee. Ottavatko he riskin ja aloittavat kuivan renkaalla toivoen kelin kuivuvan vai pitävätkö sadekelin renkaat alla olettaen, että rata pysyy märkänä? Tämä on Nürburgringin rata ja kauden 14 tämä osakilpailu Luxemburgin Grand Prix. Takagi voittaa! Tämä oli erinomainen kisa tältä japanilaiselta hänen ensimmäisenä formula kautenaan. Heti kun kaarat kohti Jun Saoa on aika aloittaa tiukka kaasutus aina Supirodos Boxesin ohitse ja maaliviivalle asti. Se on englannin Johnny Herbert, joka ottaa voiton tällä kertaa. Mahtava suoritus Herbertiltä. Voi kun huonoa tuuria. Keskeytys Monakossa. Se kyllä harmittaa. Damon Hillillä on pakko olla jokin ongelmatilanne käsillään. Hän on pudonnut muiden vauhdista, auto vaikuttaa ulkoisesti ehjältä, syyn täytyy olla mekaniikassa. Tuo oli kovan työn takana tuo M-piste ja luulen sekä hänen että tallinsa olevan tyytyväisiä saadessaan sen. Tässä on paljon pitoa, varo myös radan reunusta ja niin oletkin lähestymässä viimeistä mutkaa, joka on ykkösvaihteella erittäin hitaasti jättävä oikealle kääntyvä mutka. Pedro Dinisin erousauto on melko pahoin vaurioitunut ja voidakseen jatkaa kisassa, hänen on kyllä käytävä varikolla. Voisi Kuvitellaa, kuvitella, että Petro Dinis saapuu varikkokäynnille tämän kierroksen päätteeksi, sillä hänen äräysautonsa on selvästi jonkin teknisen vielä vaivaama. Tulos on mahtava, toinen sija, paikka palkintokorokkeella ja kuusi maailmamestaruuspistettä. Hei, se on rengasrikko, toinen takarengas on puhjennut. Se merkitsee ajan menekkiä, mutta jos hän onnistuu pitämään tilanteen hallinnassa, hän saattaa juuri ja juuri päästä varikolle. Paikkapalkintokorokkeella mitä muuta voisi toivoakaan. Mainio tulos, kolmas sija ja neljä arvokasta maailmamestaruuspistettä. Pistettä. Tuo maaliin tulo merkitsee hänelle sielukua 22. Mutta pääsipä hän sentään maaliin ja jos auto vaan kestää tulevaisuudessa kaikki on mahdollista. Hänen on edettävä varoen sillä valkoinen lippua merkkinä siitä, että radalla on pysähtynyt ajoneuvo, joka voi aiheuttaa vaara tilanteen. Mahtava suoritus Rossetilta! Voitto meni Tyrell Tallille, mainio tulos Ricardo Rossetilta. Hänelle heilutetaan valkoista lippua. Nyt hänen on edettävä varoen, sillä radalla on joku hitaampi auto tällä hetkellä ja se saattaa olla esteenä. Nuoren Esteban Tueron on taisteltava saadakseen pahoin vaurioitunut auto takaisin varikolle. Tänään toivotamme sinut tervetulleeksi San Marinon Grand Prix-kilpailuun, joka käydään Imolassa Autodromo Enzoedino Ferrarin radalla. Hänen onnistui päästä pistesijalle ja se on jotain se. Kuudes sija ja yksi M-piste. Heinz Harald Frentseen tulee ruutulipun kohdalle ja voittaa tämän mahtavan Grand Prix osakilpailun. Erinomaista työtä! Farmin suoraa sillan alitse ja sitten oikealla ennen kuin joudut jarruttamaan luostarin kohdalla. Nyt juuri ei sada, mutta rata on hieman kostea ja niinpä märänkelin renkaat saattavat olla paikallaan. Takagi on hidastanut menoa voimakkaasti ja se voi merkitä huonoja uutisia Tyrellin tallille. Syynä voi olla mekaaninen vika. Ja näin ylität maalivivan kierroksella, joka on pituudeltaan 4,2 kilometriä. Itse kisan aikana joudut tekemään tämän 71 kertaa. Frensenin auto on kärsinyt vaurioita. Jos hän ylipäätään pystyy jatkamaan, tulee se tapahtumaan varikon suuntaan. No näitä olosuhteita ei voi kutsua ihanteellisiksi autokilpailulle, mutta ainakin ne ovat samat kaikille. Nyt on vain kyse siitä, kuka pystyy tulemaan parhaiten toimeen niiden kanssa. Hungaroringon tiukka rata edellyttää malttia mutta hänen on odotettava ensi vuotta soveltaakseen sitä uudemman kerran. Esteban Tuero on haltioissaan hänen ylittäessä maaliviivan ruutulipun heilahtaessa. Mukavaa, että olet jälleen mukana. Japanin Grand Prix ajetaan suzuka radalla ja se on kauden viimeinen osakilpailu. Kun olet selvinnyt siitä, ei muuta kuin täysillä Beo rivas suoraa pitkin kohti Mansenetin mutkaa, joka on vasemmalle Kasinoaukiolle kääntyvä keskinopella ajettava mutka. Hänelle näytetään mustaa lippua. Hänet on diskattu. Ratatuomarit ovat todenneet sääntöjen vastaisen tapauksen ja hänet on diskattu. Tuossa on kyse keskeytyksestä ja näin hän on ulkona tämän vuoden Argentiinan Grand Prixstä. Uskomatonta. Ja näin Damon Hill ylittää maaliviivan voittajana mainio saavutus Damonille ja Jordan Tallille. Hän tuli maaliin kolmantena toista. Ei aivan kymmenen parhaimman joukossa, mutta ei hassumpi tulos kuitenkaan. Toivottavasti he pystyvät petraamaan tulostaan seuraavalla kerralla. Onpa huono tuuri. San Marinon Grand Prix-rata ei tunne sääliä. Ja niin hän on ulkona tämän vuoden kilpailusta. Vaikka hän onkin pettynyt, kun ei päässyt palkintokorokkeelle, on hänellä ilonaihetta kolmessa pisteessä. Mainio tulos. Rossetin auto on houkuttelevan lähellä hänen edellään. Ei viene kauan aikaa, kun hän tekee ohitusyrityksen. Kannattaa noudattaa keltaisen lipun olosuhteita, kun turvaauto on radalla. Muuten voi olla tiedossa musta lippu. Se on kisan brasilialainen Petro Dinis. Dinisin eros voittaa tämän Grand Prix-kilpailun. Viides sija merkitsee kahta. M-pistettä ja vaikka enemmänkin olisi kelvannut, Eiköhän näissäkin ole palkkaa kerrakseen. Sitten seuraa lyhyt suora, joka tuo sinut Maggots pekets osuudelle joka koostuu joukosta nopeita mutkia, oikea, vasen ja oikea. Tämä on maan kuuluu Spa rataa rata ja tänä vuorossa Belgian Grand Prix. Saksa on isäntämaana ja Hockenheim on radan nimi, joten ei muuta kuin mukava asentoja nauttimaan Saksan Grand Prixstä. Ja näin Eddie vain ylittää maaliviivan ottaen voiton Ferrari-nimiin. Mainio saavutus! Nyt heilutetaan keltaista lippua. Edellä on varmaankin tapahtunut kolari ja siksi muiden kuljettajien on hidastettava vauhtiaan. Alexander Furts on yhtäkkiä pudonnut vauhdista pois vaikka mitään ulospäin näkyvää vikaa ei ole toivotaan, että peli ei olisi kuitenkaan vielä menetetty. Oliver Panisin prostauto on kärsinyt pahoja vaurioita ja tuskinpahan hän pystyy jatkamaan käymättä ensin varikolla. Kuljettajien Hockenheimin radalla kohdistuvat voimat ovat uskomattomia. Autojen nopeuksia vaihdellessa jopa 320 ja 100 kilometriä tunnissa muutaman metrin matkalla, joka johtaa välittömästi mutkaan numero kaksi, ikuisuuksia kestävään oikealle kääntyvään mutkaan, joka aluksi ajetaan nelosvaihde päällä ja loppusassa mutka ollaankin jo ylimmällä vaihteella. Usein kierros alkaa raivokkaasti. Vaatien kovaa jarrutusta devote-mutkassa, jossa on tapahtunut monta näyttävää kolariakin. Näyttää siltä, että hänellä on allaan pehmeämmät seosrenkaat, joiden ansiosta pito on paljon parempi, mutta kuluminen on taas vastaavasti nopeampaa. Toraa tagagi, tulee varikolle tämä kierroksen päätteeksi, jos auto vain kestää. Ensiksi kiihdytät mutkaan numero yksi, jossa on kolaroitu useasti lähtötilanteessa ja sen jälkeen hitaasti Castrol S läpi. Nuori Ralf Suumaher on voittanut tämän osakilpailun. Ralf Suumaher, eläköön voittaja. Alexander Furcin autossa on jotain vialla. Hänen autonsa on saanut kolhuja ja varikkokäynti on seuraavana ohjelmassa. Tuolla on tuhannen pereeksi mennyt Benetton ja se on Giancarlo Fisikellan auto. Näyttää siltä, että pelkässä liikkeellä pysymisessä on haastetta kerrakseen. Lyhyt sportti uimaallas keskitykselle asti nopea vasen ja oikea ja perään vielä hitaampi oikea vasen. Seuraavana on Piratella. Kaksi kärkinen vasemmalle kääntyvä mutka. Ensimmäinen osuus ajetaan keskinopeana ja toinen vielä nopeammin. Joko se tai sitten hänen autonsa jousitus on vaurioitunut on mahdollista, että myös vaihdelaatikko on mennyt rikki. Seuraavaksi saavut spuun mutkaan, joka on terävä, kahdesti vasemmalle kääntyvä mutka, joka aiheuttaa valtavan kuljettajan kohdistuvan kuormituksen. Seuraavaksi onkin vuorossa vauhtia. Radan nopein osuus vie sinut pitkin erittäin nopeaa ja pitkää suoraan. Tämä on valtavan hyvä neljäs sija ja sitä kautta hänelle tulee myös kolme maailmanmestaruuspistettä. Todella surkeasti ajettu. Hänellä on mitään puolustusta sille, että töppäili tuolla lailla. Hänen täytyy yksinkertaisesti rauhoittua ja ottaa iisimmin. Espanjan Grand Prix on vauhdissa. Mahtava näkyy, kun 22 autoa syöksyvät liikkeelle kohti ensimmäistä kaarretta. Ja hänen autonsa törmää esteisiin. Tästä eteenpäin hänen on todella oltava varovainen. Tilanne ei näytä hyvältä Jan Magnussenin osalta tällä hetkellä. Syynä voi olla moottorivika. Hänellä on selvästi vaikeuksia pysyä vauhdissa mukana. Katsokaa tuota, katsokaa tuota! Automoottorista purkautuu paksua mustaa savua. Olipa tuo tuhoisa loppu hänen kisalleen. Rubens Sparicello ottaa ensimmäisen sijan nimensä ja voittaa tämän päivän kilpailun. Punainen lippu on esillä merkkinä kuljettajille, että kilpailu on pysäytetty. Radalla riittää nyt dramatiikkaa. Sininen lippu kertoo kuljettajalle, että hänen on annettava tietä takaa tulevalle autolle. 11. mm kilpailu ja olemme Hungaroringin radalla, jolla käydään Unkarin Grand Prix. Tervetuloa Italian Grand Prix-kilpailupaikalle tänne Montsaan. Monsa radalla käydään MM-sarjan 13 osakilpailu. Kiihdytettyäsi mutkasta ulos ja ohi varikkoradan sisäänkäynnin, sinun on hidastettava oikealle kääntyvää mutkaa ja saavut viimeiseen tiukkaan oikealle kääntyvään mutkaa nimeltään Horkiila. Epäonnekas Esteban Tuero näyttää käyvän taisteluautonsa kanssa. Hänellä on selvästi vaikeuksia sen hallinnassa. Ralf Suumaherin tuuri on ehkä pettänyt. Syypää voi olla moottori, vaikka kierrosajat eivät olekaan kovin pahasti pielessä. Tästä eteenpäin onkin ajettava täysillä kohti pitkin Blanche Montia ja alas kohti erittäin vaikeata basta sikaania Ja näin David Coulthard hankki nimensä taas yhden Grand Prix-voiton. Mainio suoritus. Tuskinpa hän pystyy petraamaan kierrosaikaansa ja näin hänen toinen väliaikansa siirtää hänet kauemmaksi edellisestä parhaasta ajastaan. Tervetuloa Montrealiin, Kanadan Grand Prix-kilpailuun. Tämä on kauden 98.7. sm MM kilpailu. Italian Giancarlo Fisichella ylittää maalivivan ensimmäisenä voittain tämän Grand Prix-osakilpailun. Ja niin kanadalainen ylittää maalivivan ensimmäisenä voitto meni hallitsevalle maailmanmestarille ja William Stallille. Hän on iloinen saavistaan kolmesta maailmanmestaruuspisteestä. Ansaittu neljäs sija. Taivaalla on tuskin pilveäkään. Aurinko paistaa täydeltä terältä. Odotettavissa on mahtava kilpailu. Ja nyt on Oliver Panisin, prostkuljettaja voittaa. Mainio saavutus ranskalaiselta! Seuraavaksi edessäsi on kaksi vasemmalle kääntyvää kaaretta, jotka tuovat sinut kohti kierroksen loppua. Tervetuloa ylimääräiselle kierrokselle Skotlannin Grand Prix kilpailuun joka pidetään Dantin katuradalla. Näyttää hyvin todennäköiseltä, että Rossetin on tultava varikolle, sillä hän menettää koko ajan aikaa ja ongelmia on. Kanadalaisen auto on pahoin vaurioitunut. Jos hän aikoo jatkaa, hänen on tultava käymään varikolla. David Coulthard on voittanut. Hän ohittaa ruutulipun ja iloitsee mainiosta voitostaan. 12 sijaa ja siitäkin kannattaa olla kiitollinen. Auto toimii edukseen ja tästä suorituksesta on hyvä jatkaa. Kunnes jarruttelet ensimmäisen radan kolmesta sikaanista, tämä on melko selkeä Clark kurve mutka. Grand Prix on käynnistynyt mahtavalla tavalla! Ei muuta kuin hanaa! Sieluku 19 ei todellakaan ole parhaasta päästä, mutta hänen sijoittuminen voisi olla huonompikin, sillä nykyisin maaliin pääsy ylipäänsä on jo saavutus. Sitten seuraa pitkä pyyhälys alamäkeä nopeutusi kohoa lähestyessäsi dunlopin mutkaa ja radan pintaan hieman pomppuinen. Hän tuli maaliin juuri ja juuri kymmenen parhaimman joukossa, mutta sekin on saavutus, josta kannattaa iloita. Siitä selvittyäsi ei muuta kuin pellitaukia vauhti huippuunsa pitkin takasuoraa kohti parapolikaa. Sinun on syytä valmistautua jarruttamaan hyvissä ajoininen ostkurve mutkaa, joka on erittäin hidas, tiukka shikaani ja mahdollinen kolarointipaikka. Mika Salon pahoin vaurioitunut äreusauto pakottaa hänet varikokäynnille tämän kierroksen päätteeksi. Tultuasi ulos tästä mutkasta saavut laajaan karteeseen, jossa nopeutusi voi nostaa aina 320 kilometriä paremmalle puolelle ja lähestyt seuraavaa sikania. Pahoja vaurioita on kärsinyt myös Edi Ferrari. Tuskinpa hänestä on jatkajaksi tässä kilpailussa. Henkeä salpaava voitto Giancarlo Fisi kellolle. Mahtava voitto meni Italiaan. Ricardo Rosset päättää päivän komeasti ruutulipulla. Uskomatonta. Se on Mihal Schumacher. Hänen autonsa on vaurioitunut ja niinpä hänellä on täysi työ aikoissaan jatkaa matkaa. Ja näin Shinji Nakano tulee maaliviivalle voittajana. Aivan uskomaton suoritus japanilaiselta. Valitettavasti hän menetti lisää aikaa toisella väliaikamittauspaikalla ja samalla hän menetti myös ehkä mahdollisuutensa. On todellakin oltava tarkkana koko kisan ajan. Muuten voi käydä juuri noin. Se vaikuttaa myös hänen sijoituksensa. Damon Hillin Jordan-auto on huonossa kunnossa ja niinpä hänen on tultava varikolle, jos hän mieli jatkaa tässä kilpailussa. Juuri nyt varikolle tullut auto on Eros Tallin ja sen kuljettajana on Dinis Petro Dinis on tullut varikko käynnille. Ja näin mahtavasti päättyy tämä kisa Mika Salolle hänen ylittäessä maalivivan ensimmäisenä. Hyvä Mika! No, hän on varmaankin tyytyväinen pistesijaansa. Lisäksi ne ovat tärkeitä pisteitä, kaksi tarkalleen ottaen. Aivan. On kuitenkin vaikea sanoa, onko kyse virhearvioinnista, järjestelmävirheestä tai muusta. Se merkitsee kuitenkin kisan päättymistä hänen osaltaan. Näinhän se on, ja usein sanotaan, että sädekeli toimii hyvänä tasoittajana Formula 1:ssä, sillä se todellakin erottaa hyvät kuljettajat vieläkin paremmista kuljettajista. Ja ennen kuin ehdit palautua, oletkin syöksymässä kohti hidasta vasemmalle kääntyvää mutkaa, joka tuo sinut kohti varikolle johtavan väylän suuta. Yhdestoista sijaa merkitsee sitä, että he ovat saamassa asiansa kuntoon. Tulokseen kannattaa nyt olla tyytyväinen. Sitä seuraa toinen vasemmalle kääntyvä mutka, joka tuo sinut loppusuoralle päin. Ja jäljellä on enää Trakwardon shikaani. Kierros alkaa kaartaa vasemmalle, lähestyessäsi Tamburellon sikaania, joka on keskinopea vasen oikea sikaani. Jarno Trullilla lienee pulmia prostautonsa kanssa. Tehot ovat selvästi laskeneet viime kierroksen kuluessa. Autossa on pakko olla jotain vialla, sillä tuo kierrosaika oli tuntuvasti heikompi kuin hänen tämän harjoituskertansa keskiarvo. Esteban Tuero on seuraava este hänen tiellään. Aikooko hän yrittää ohitusta nyt? On selvää, että hänen on tultava varikolle tuon kolarin jälkeen. Toivotaan, ettei auto ole pahoin vaurioitunut. Ylitettyään viivan hänellä on jäljellä ainoastaan yksi kierros! Italian Jarno trulli ei todellakaan voi jatkaa kisassa käymättä ensin varikolla. Kuljettaja kutsutaan varikolle mekaanisen vian vuoksi. Hänen on tultava takaisin varikolle. 18 sijaa ei ehkä kuulosta kovin hyvältä, mutta tämä on Formula 1 sarja, jossa selviäminen maaliin on jo kunnioitettava tulos. Onneksi olkoon! Näyttää siltä, että hänellä on pulmia yliohjautumisen kanssa ja siten hän joutunee tulemaan varikolle, jos ongelma on autosta johtuva. Mika Salola on varmaankin ongelmia autossa kanssa. Hänen vauhtinsa on pudonnut merkittävästi ja hänen on ainakin tultava varikolle. Ja kun ottaa huomioon tasaisena lankeavan sateen, tästä kilpailusta voi tulla hyvin mielenkiintoinen. Hänen toiveensa Nürburgringin radalla ovat nyt murskana. Ikävä juttu. Hänellä saattaa olla jokin ongelma, ainakin hänellä on vaikeuksia ylläpitää vauhtia, joten on todennäköistä, että näemme hänet kohta varikolla. Pienellä tuurilla märkä keli voi muuttua parempaan suuntaan, ja rata voi siis olla kuiva pääosan kilpailu vaatimasta ajasta. Juuri nyt rata näyttää liian märältä kuivan keli renkaille. Rengasvalinnat ovat ratkaisevassa asemassa tässä kilpailussa. Rata täällä Hedesissä oli liian vaativa hänelle, ja niinpä kisa on hänen osaltaan ohi. Tuo oli mahtava lähtö. Nyt hänen on keskityttävä ja pysyttävä pois hankalista tilanteista. Näin siinä sitten kävi. Se loppui tähän. Hän joutui keskeyttämään Luxemburgin kilpailun. Nürburgin rata oli liikaa tällä kertaa. Tuon saan alesi, joka on hänen edellään. Nyt hänen tarvitsee vain päästä riittävän lähelle, voidakseen yrittää ohitusta. Jälleen kerran kovaa kaasuttelua klubmutkasta ulos ja lyhyelle suoralle. Sen jälkeen taas täysillä saapuessasi viimeiseen täysilajettavaan vasemmalle kääntyvään kaarteeseen ja tribuneesin maalisuoralle. Ei tuo näyttänyt pahalta, mutta ei hän sitä koskaan tiedä. On kuitenkin varmaa, että hän tulee varikolle tämän kierroksen päätteeksi. Ennen kuin tulee chikaaniin alitettuasi sillan, varoin ulostulovaiheessa ja sen jälkeen jälleen täysillä. Jälleen lyhyt suora, joka vie sinut ensimmäiseen hitaasti ajettavaan seat mutkaan, joka kääntyy tiukasti vasemmalle. Kanadalainen menee todella hitaasti tällä hetkellä. Jotain täytyy olla nyt vielä. Tämä voi merkitä keskeyttämistä hänen kohdallaan. Rohkea teko pitää alla. Kuivan Kuivankeli renkaat, vaikka rata on edelleen märkä. Toivottavasti kaikki menee hyvin. Toinen vielä näkymättömissä oleva mutka on nopea vasemmalle kääntyvä ja se vie sinut pitkään kaartavaan 180 asteen oikealle kääntyvään mutkaan. On tämä mahtavaa seurattavaa ja se vaatii energiaa ja keskittymistä pysytellä toisen perässä näinkin kauan. Kisa on alkanut! Saksan Grand Prix on vauhdissa täällä Hockenheimin radalla! Tähän asti sää on ollut hyvä, mutta nuo sadepilvet saattavat muuttaa tilanteen. Tämä lippu tarkoittaa, että radalla heti hänen edellään on vettä tai öljyä. On selvääkin selvenpäättää, että Johnny Herbertin auto on pahoin vaurioitunut. Hänen on pakko tulla varikolle. Lähestyessäsi radan hitainta osuutta kasinon sikaania, joka on ykkösvaihteella ajettava oikea vasen sikaani. Olet oikeassa. Sen täytyy liittyä moottoriin tai sitten vaihdelaatikkoon. Tuskipa hänestä on enää tässä kilpailussa jatkajaksi. Tämä sikaani on vasen oikea sikaani, mutta taas kerran jarrutuksen täytyy sattua nappiin ja teholla on kriittinen merkitys. Tultuasi Imolan sikaani niin hidasta vauhtiasi, kun kaarat alamäkeen ja oikealle ja sitten vasemmalle G-voimien iskiessä päälle. Hänen on ajettava varoen, sillä tuo lippu on merkki siitä, että edellä olevalla rataosuudella on öljyä tai vettä. Ja hänen ylittäessä maaliviivan hänelle merkitään alustava paalupaikka-aika. 16 sijaa merkitsee sitä, että autoon voi luottaa kestävyysmielessä ja tästä on hyvä jatkaa. Hänen autonsa on selvästikin siinä määrin vaurioitunut, että Rossetin on tultava pois radalta varikko käynnille. autossa on jotain vialla. Hän menettää kovasti aikaa ja syynään on oltava jokin tekninen vika. Nyt oletkin tulossa radan hitaalle osuudelle sekä tiukkaan oikealle kääntyvään mutkaan matkalla pin hei rinjon vasemmalle kääntyvään vastaavaan. Mahtava voitto Mika Häkkiselle! Loistavaa työtä Mika! Voitto Mäklaaren tallin ja Mika Häkkisen! Autossa näyttää olevan jotain vialla. Mitä luulet, pystyykö kuljettaja ajamaan sen varikolle tämän kierroksen päätteeksi? Luulen hänen selviävän, kunhan vaan malttaa olla varovainen. Nyt onkin kyse ajasta, jonka hän tulee menettämään. Tuo väliaika ei ollut se, mitä hän oli hakemassa, ja niin hän putoaa yhä kauemmas parhaan ajanhaltiasta. Mihan Mihal Schumacher voittaa Ferrarillaan mainio suoritus tältä kaksinkertaiselta maailmanmestarilta. Joka vie sinut pitkään Renault-kaarteeseen, jossa on paljon pitoa. Tässä on taas lyhyt suora, joka päättyy oikealle kääntyvään mutkaan, jota on varottava. Susuka on kuljettajien keskuudessa suosittu rata, mutta ei kyllä hänen tapauksessa juuri tällä hetkellä. Olipa huono tuuri. Luulisin, että voimme odottaa Oliver Panisin saapuvan varikolle millä hetkellä hyvänsä, sillä hän on pudonnut muiden vauhdista. Tänään olemme Barcelonassa Espanjan Grand varten, joka on Grand Prix kalenterin viides osakilpailu. Harmillista! Tuohon päättyi hänen kisansa! Kyllä vaan, hän keskeyttää Saksan Grand Prixissä. David Coulthard näyttää olevan vaikeuksissa. Tilanne voi olla vakavakin, jos se johtuu autosta. Etusiipi on vaurioitunut jonkin verran. Kyllä, oikeapuoleinen osa on irronnut. Hän joutui ajamaan varikolle tämän kierroksen päätteeksi. Saattoi olla autossakin vikaa, mutta olen yhtä mieltä kanssasi siitä, että ajotaidon puutteella oli myös osuutta asiaan. Ja sitten on taas jarrutettava, kun tulet 180 asteen oikealle kääntyvään mutkaan, joka vie sinut takasuoralle. Kiihdytettyäsi poispäin mutkan kärjestä vain pieni jarrujen kosketus ja kiidät läpi nopean vasemmalle kaartuvan kaarteen. Ruutulippu tervehti ensimmäisenä Baricelloa, mainio kisa Stuartallin kannalta. David Coulthardin lähettämä viesti on varsin selvä. Minua ei helpolla ohiteta. Valitettavasti tuo kierros ei tehnyt toivottua vaikutusta, ja niinpä hän on alustavasti viimeisessä ruudussa. Täysillä mutkista kunnes tulet radan hitaammalle osuudelle rivatsalle, joka on tiukka vasen. Kyllä käy miestä sääliksi. Koko talli oli niin luottavainen, että he pystyisivät hyvään suoritukseen nimenomaan täällä Interlagosin radalla. Sade on pysytellyt pois tähän asti, mutta nyt näyttää siltä, että kohta radan pinta on märkä. Hän tuli maaliin seitsemäntenä toista. Toivottavasti tämä on lupaus paremmista tuloksista jatkossa. Oikein ajettuna tämän kaarteen voi ajaa täysillä ja se vie sinut kohti tiukkaa Entrada Amixosia. Kauhistuttavan nopean vasen oikeaan, hieman vasemmalle kääntyvään Ö Rouge ja Radion mutkiin. Tuo on aivan uskomatonta. Hän hidastaa menoaan. Hän on selvästi hidastamassa menoaan. Mahtava voitto panisille. Hän todella ajoi mainiosti tänään. Heinz Harald Frenzien on nyt varikolla. Hän ohitti juuri selostuspaikkamme. Niin se vaan on. Argentina tulee jäämään hänen muistoihinsa pettymyksenä tänä vuonna, mutta ainahan niitä on uusia kausia taas edessäpäin. Tämä on ollut mahtavaa meininkiä hallitsevalta maailmanmestarilta hänen ohittaessaan ruutulipun. Tämä on sydäntä raastavaa. On tämä ikävä loppu Italian Grand Prixille hänen osaltaan. Kaasuttelet alamäkeen, kunnes alat jarrutella ennen Rivaasin 180 asteen oikealle kääntyvää mutkaa. Hänen osaltaan vuoden 1998 Unkarin Grand Prix päättyy tuhoisasti. Hän joutuu keskeyttämään. Jos hän tulee varikolle nyt, en usko sen kuuluvan tallin strategiaan. Kuljettajalle näytetään tätä varoituslippua merkiksi siitä, että yksikin rike vielä, niin lippu muuttuu mustaksi. Moottorin lämpötilasta voi koitua pulmia. Hiljennä tahtia himpun verran kaiken varalta. Todella vaikea sanoa. Voi olla, että autossa on jotain ongelmia, tai sitten hän on saattanut kolhia jonkun kanssa. Ja taas kerran on yksi kiihkeä kierros päätöksessä. Vielä 45 vastaavaa kierrosta, niin täysi Grand Prix osakilpailu on paketissa. Ei aivan riittävä tulos pisteille, mutta hyvin ansaittu kahdeksas sijaa kuitenkin. Sitten seuraa 130 R, erittäin nopea vasemmalle kääntyvä mutka, eräs maailman mahtavimmista. On aivan totta, että on helpompi ajaa takaa kuin olla takaa ajettu, mutta hän on pystynyt vastaamaan paineeseen aivan hyvin. Sen jälkeen vauhtia lisää ja yli vaihde päälle, kun saavut Nürburgrin shikaaniin, joka on oikea vasen. Voi olla, että hänen renkaansa ovat kuluneet. Saatamme nähdä hänet pian varikolla renkaiden vaihdossa. Sitä seuraa alamäessä oleva 180 asteen oikealle kääntyvä mutka, jossa ajolinjan oikealla valinnalla on suuri merkitys, sillä tässä voi muutoin helposti tulla ohitetuksi. Näyttää siltä, että Alaisin Sauber on vaikeuksissa. Autossa on pakko olla jokin vika. Siinä saat esimakua pitkästä Ferradura-kaarteesta, joka on melko nopea ja oikealle kaartuva. Syynä voisi olla mekaaninen ongelma. Sillä en usko renkaissa olevan vikaa ja ulkoistakaan vaurioita ei näy. Se on keskeytys! Kyllä vaan! Hän on pois vuoden 1998 Silverstonin osakilpailusta! Heti liikkeelle lähdön jälkeen kyse on täysillä menemisestä tämän pitkän avaussuoran loppuun saakka. Seuraava vasen oikea sikaani vie sinut radan kahdelle viimeiselle mutkalle molemmat oikealle kääntyviä. Tämä Belgian rata on minun mieliratojani, mutta hän tuskin on samaa mieltä tämän keskeytyksen jälkeen. Tämä erittäin tiukka vasen oikea tuo sinut takaisin lähtösuoralle, jolle kierros päättyy. En tiedä, mikä Johnny Herbertin ongelman nimi on, mutta ongelma hänellä on. Olisiko se moottoriin liittyvä kenties? Ja Sinci Nakano on hänen seuraava kohteensa. Ohitusyritys tapahtunee kohta. Vielä toinenkin 90 asteen mutka oikealle, joka vie kohti prostkatsomoa ja radan hitainta mutkaa. Aleisin kaltainen kokenut kuljettaja saa autonsa näyttämään melko leveältä. Tuo oli mainio voitto erostallin dinisille. Seuraavaksi joudut hidastamaan vasemmalle kääntyvässä mutkassa, joka johtaa Subida Lago suoralle. Jännitys kohoaa huippuunsa, kun siirrymme seuraamaan kilpailun viimeisiä kierroksia. Toiseksi viimeinen mutka on keskinopea. A1 mutka, joka viesi nyt varikkoväylän suulle. Montrealin rata oli liikaa hänelle ja niin hän joutuu keskeyttämään Kanadan Grand Prixissä. Tuo on kyllä hänelle pettymys, sillä hänen asemansa lähtöruudukossa ei parane. Se on edelleen ruutu 21. Se on mahtava alku Monakon Grand Prixille. Aivan uskomatonta. Tämä on radoista tiukin ja edellyttää maksimaalista keskittymistä jokaisella kierroksella. Ensiksi joudut oikealle kääntyvään Agib-mutkaan, johon tullaan erittäin suurella nopeudella. Hänen autoaan kiusaa aliohjautuminen, joko vauhtia tai säädöistä johtuen. Suomen Mika hekki se vauhti on hieman hyytymässä. Kyse voi olla mekaanisesta viestä, sillä vauhti ehdottomasti hidastuu koko ajan. Sen jälkeen lennätkin lyhyehköä suoraa kohti tiukkaa vasemmalle kääntyvää mutkaa, joka vie alaspäin viettävälle osuudelle. Sininen lippu kertoo kuljettajalle, että hänen on oltava tarkkana ajaessaan takaisin radalle, jonka jälkeen ajat varoen läpi mutkan numero 16 ja sitten kaasutat lähtösuoraa pitkin kierroksen loppuun asti. Kevyt jarrupolkimen kosketus tullessasi nopeaan oikealle kääntyvään mutkaan, joka vie sinut pitkän lähtö alkuun. Taas lyhyt suora, jonka päättyessä olet melko tiukassa sikaanissa, joka heittelee sinua laidasta laitaan. Yksi autorenkaista on pahasti hajonnut. Enpä usko, että hän pääsee tolla rotiskalla enää takaisin varikolle. Valitettavasti hän joutuu keskeyttämään osuutensa tämänvuotisessa Italian kilpailussa. Uskomatonta! Kyllä tuon kypärän sisällä nyt kiehuu. Nyt hänellä on valtava työmaa nousta kisan kärkeen. Minardi on tulossa varikkokäynnille. Shinji Nakano Minardi. Hän on pois pelistä. Jälleen yksi Hockenheimin radan vaatima uhri. Olipa huonoa tuuria. Japanin Jinji Nakano on sen näköinen tuolla radalla, että kohta on aika tulla varikolle. Hän on pudonnut muiden vauhdista. Erittäin lyhyt varikkosuora johtaa ensimmäiseen mutkaan, joka on täysillä ylimällä vaihteella ajettava vasemmalle kääntyvä mutka. Hänen mahdollisuutensa Japanin Grand Prixissä ovat menneet. Susuka radalla tulee keskeytys. Sitä seuraa mutkayhdistelmä käsittäen teknisesti vaativan vasen oikean mutkan ja nopeamman vasemmalle kääntyvän mutkan. Liikkumattomana oleva valkoinen lippu kertoo kuljettajalle, että edellä radalla on pysähtynyt auto, ja että hänen on edettävä varoen. Päästyäsi ulos ostkurvasta kommelluksitta, ei muuta kuin kaasutusta aina viimeiseen kolmesta sikaanista. Sen jälkeen lennätkin lyhyehköä suoraa kohti erittäin tiukkaa vasemmalle kääntyvää S-mutkaa, joka vie alaspäin vievättävälle osuudelle. Tuolla vaihdelaatikolla et kyllä pääse maaliin. Tule pois radalta ja lähdetään kotiin. Kaasuttelet pois mutkan kärjestä, mutta et pitkään, sillä kohta olet hitaasti ajettavan vasemmalle käytyvän sakskurvemutkan kohdalla. Täysin ansaittu voittoon Jarnotrullille ja Prostallille. Nuori Ralf suumaher tulee joko keskeyttämään tai käymään varikolla. Mielenkiintoinen on kyllä sana kuvaamaan tilannetta. Lopputulos on täysin arvaamaton. Hänen paikkansa on lähtöruudukon takarivissä, ruudussa 21, ellei vielä tapahdu muutoksia. Nyt on aika lisätä tehoa kiihdyttäen aina mutkasta ulostuloon asti. Kilpailutilanne on taas normaalia, siitä merkkinä vihreä lippu. Varo oikealla olevaa estettä poistuessasi aukiolta ja sitten alamäkeen suuntana Mirabö. Hän saattaisi sijoittua sijalle 12, jos tilanne muutoin pysyy muuttumattomana. Ja mitäpä tuohon voi lisätä? Hän on ulkona tämän vuoden Belgian Grand Prixstä. Seuraavaksi tulit keskivertoiseen ylämäkeen sijoittuvaan Kampsan mutkaan, joka on nopea oikealle kääntyvä mutka. Kun katsoo Jinji Nakanon autoa, on niin helppo todeta, että hänen aikomuksensa on tulla varikolle näin aikoina. Hyvä suoritus ja se palkittiin sieluvullaan 14. Tämä voi merkitä kisan päättymistä hänen osaltaan, ellei vikaa sitten saada korjatuksi varikolla. On todennäköistä, että Jan Magnussen tulee varikolle tämän kierroksen päätteeksi. Syyn täytyy olla moottorissa. Williams-autossa on pakko olla moottorivika. Huima voitto Furtsille! erinomainen saavutus ensimmäiselle formulakaudelleen. No ei todellakaan. Toivottavasti hän pystyy unohtamaan sen mahdollisimman pian ja löytää itselleen hyvän ajorytmin. Magnussen voittaa! Ensimmäinen sija menee Jan Magnussenille. Kova kiihdytys pitää renkaiden sutimisen kuitenkin hallinnassa ja syöksyt alamäkeen shikaaniin kakkosvaihde päällä. Kohta hän on magnuseni nimussa ja sitten hän yrittää ne ohitusta. Kyllä, jotain kummallista siellä on ja varikkokäynti näyttää todennäköiseltä. Valitettavasti hän joutuu keskeyttämään. Tämän vuotisen Espanjan Grand Prix. Jos hän pystyy ylläpitämään vauhtinsa kierroksen loppuun asti, saa hän alustavan paalupaikan nimiinsä. Olen samaa mieltä, sillä hänhän voi aina vaihtaa kuivan kelin renkaat alleen, jos rata kuivuu. Jos sade jatkuu tähän malliin, se tulee väistämättä vaikuttamaan kisan lopputulokseen. Toivottavasti se heikkenisi tästä. Tulemme näkemään Mihal Suumaherin korkeimmalla palkintokorokkeella, sillä ruutulippu heilahtaa hänelle ensimmäiseksi. Ja sitten alas akvamineraale mutkaa, joka on kahdesti oikealle kääntyvä, siten että toinen osuus tiukkenee noustessasi ylämäkeen. Merkkivalot ovat samuneet ja autot ovat syöksyneet liikkeelle Kanadan Grand Prixssä. Sitä seuraa jonkin matkan päässä 180 asteen mutka oikealle, joka vie sinut takasuoralle. Ja sitten jarrutus tullessasi ensimmäiseen mutkaan, joka on selvästikin yksi tämän radan ohi Paikoista. Ennen kuin pyyhkäistään ohi kaarteen numero kahdeksan ja edelleen kohti Clark Katsomon edessä olevaa hidasta sikaania. Uskomatonta! Ei ole totta! Tuohon päättyi hänen osaltaan Australian Grand Prix. Tuosta kolaroinnista sait stop and go rangaistuksen. Tule pois radalta tämän kierroksen päätteeksi. Ja noin hän menetti paikkansa Verstappenille. Joka vie sinut Buhuoniin, joka koostuu kahdesta nopeasta vasemmalle kääntyvistä kaarteista. Auton keula on täysin tohjona ja niinpä hänen on palattava varikolle. Ulostulon jälkeen ei muuta kuin kova kehitys aina maaliviivalle asti. Sauber, John Ales ohjauspyörän takana, ylittää maaliviivan ensimmäisenä. Hänen edessään on nyt Oliver Panis ja näyttää siltä, että hän aikoo ohittaa hänet. Nyt on tilanne pahan näköinen, jotain on autossa vialla. Tämä näyttää kaartelta edessäpäin, mutta Formula 1-autolla se ajetaan läpi täysillä suurin vaihde päällä. Tuskinpa moottorista on kuitenkaan kyse. Siitä olisi pitänyt näkyä savua. Vaihdelaatikko se voi kuitenkin olla. Kyllä, ja olen varma, että Benettonin talli tekee kaikkensa selvittääkseen syyn tähän keskeyttämiseen. Vaikka hän pääsisi kuinka lähelle, hän ei silti näytä pääsevän ohitse. Siihen loppui hänen yrityksensä Belgian Grand Prix osalta. Frensenin autossa ei näy mitään ulkoista vikaa, mutta hän menettää koko ajan kallista aikaa. Näin päästiin vauhtiin tuhannet hevosvoimat kiinnittävät kuljettajat hurjaan vauhtiin. Kyseessä on Australian Grand Prix. Kuten näette, hän menetti autonsa keulan kolarissa ja sitä kautta hän tulee menettämään myös aikaa. Jos sade alkaa, taktilliset kuviot muodostuvat avaintekijäksi tämän päivän kisassa. Petro Dinis hankaloittaa muiden elämää pitämällä tiukasti kiinni paikastaan. Ennen kuin joudut hidastamaan lähes pysähtyen novelle Chicanissa, joka on mahtava ohituspaikka tällä radalla. Ja tuohon kaatuvat hänen toiveensa tämän vuoden Unkarin Grand Prixin osalta. Itävaltalainen Alexander Furtz tekee selväksi sen, että hänen ohittaminen ei tule olemaan helppoa. Löysät kaasua ja työntelet läpi nopean Nordkurve-kaarteen. Ryntäys lähtöruudukosta vie sinut radan hitaimpaan kohtaan Lasorsen neulan neulansilmamutkaan. Takasiivekkeesi on hieman vaurioitunut. Meillä on vaihto siiveke valmiina kun tulet varikolle. En usko että Ralfin kisa olisi vaakalaudalla, mutta hänen on tultava varikolle tämän kierroksen päätteeksi. Olipa huonoa tuuria. Onko polttoaine loppunut? Seuraavana vuorossa on nopea S-mutka, joka koostuu kahdesta vasen oikean mutkan yhdistelmästä. Tuo tulee olemaan vaikea käsitellä, sillä itsekin olin sitä mieltä, että hän olisi saanut jotain aikaiseksi täällä Newbookringin radalla. Näistä koostuu variantte Goodyear, josta si kannattaa antaa reilusti kaasua. Takagi suoriutui tuosta hyvin arvosanoin, sillä paine on kova. Päivän sää on aivan loistava ja radan kunto mitä parhain kilpailu ajatellen. Tuo oli hieman epäonnekas varikkokäynti, toivottavasti se ei pahemmin haittaa kilpailumenestystä. Mikä päätös hänen kilpailulleen? Auton moottori pavahti taivaan tuuliin. Ulos päästyäsi kovaa kaasuttelua kiitäessäsi kohti stadion osuutta. Selvittyäsi läpi Dunlop-karteesta valmistaudu siirtymään oikealle lähestyessäsi kahta Degner-mutkaa. Hyvä yhdeksäs sija, mainio suoritus. Hän on onnistunut välttämään pahimmat hankaluudet ja meno näyttää vakuuttavalta. Nyt häneltä ei puutu muuta kuin viimeinen kierros. Kyllä, kuljettajan jolle heilutetaan sinistä lippua on päästettävä johdossa ja autot heti ohitseen. No en kyllä itse näe mitään järkeä jatkaa kisaa tuolla autolla, kun se on noin pahasti mennyt rikki. Maricellon Stewart-auto on poistunut kilparadalta ja on tulossa varikolle. Mahtava aloitus! Argentiinan Grand Prix on vauhdissa. Tämä Kanadan rata on mainio, mutta hän on myös saanut todeta, että se on erittäin vaativa. Jokaiseen kisaan pistetään niin paljon likoon, että näin ei toivoisi koskaan käyvän. Kunnes kovaa kovaan tullessasi 90 asteen mutkaan, josta tulet ulos klubilla. Sen jälkeen rata kaartuu läpi kurvade solin, joka on vasemmalle ja johtaa pitkälle takasuoralle. Sarjan nopeita S-mutkia tuovat sinut kohti keskinopeaa kurvadel ompukaaretta. Moottorisi ei kestä enää. Se merkitsee keskeyttämistä, valitettavasti. Nyt hän on selvittänyt itsensä lähtöruuhkasta. Ei muuta kuin kaasupohjaan! Ja kyllä, hänen autonsa takasiiveke meni kappaleiksi tuossa kolarissa. Käyt läpi vaihteet isommalle ja kaarat vasemmalle valmistautuen oikealle kääntyvään mutkaan. Englannin on vauhdissaan näky on mahtava. No nyt ei ole kun ajan kysymys, kunnes hän yrittää päästä takakin ohitse. Edessäsi on lyhyt suora, joka johtaa oikealle kääntyvään hiusneolla mutkaan. Hän todella näyttää olevan sisukas ja kuten sanoit, se voi koitua vielä hänelle eduksi. Lyhyt suora vie sinut keskinopean vasemmalle kaartuvaan mutkaan, jossa kannattaa pitää tiukasti kiinni ajolinjasta. Valmistaudu pistämään pienempää pykälää päälle, kun lähestyt tiukkaa vasemmalle kääntyvää serpenttieniä nimeltä Toosa. Nyt ei enää paljon puutu, sillä kuljettajat ovat siirtymässä kisan viimeiselle neljännekselle. Toisen väliajan jälkeen hän on haastamassa alustavan paalupaikan haltijaa joka vuorostaan johtaa sinut erittäin hitaasti ajettavalle variantte alta sikaanille – joka on oikea vasen sikaani. Olemme heresissä, saa nähdä miten käy tämän päivän Grand Prix-kilpailussa. Olet mielestäni lempeä arvioissasi, minusta se näytti liialliselta tilanne nopeudelta. Voiko tätä uskoa todeksi? Hän on pois pelistä Argentiinan kilpailussa. Seuraavaksi lyödään jarrut pohjaan, kun edessä on mutka oikealle, kohti laudakatsomoa kaarteessa numero 6. Viimeinen suora vie sinut takaisin loppusuoralle, joka on kaikkea muuta kuin suora. Hänen osaltaan Hockenheim 1998 on ohitse. Näin oli kai tarkoitettukin. Käymään. Seuraa kaare, joka vie sinut vasemmalle kohti 90 asteen Wurt-mutkaa. Katsopas tuota! Hänen osaltaan Monacon Grand Prix on ohi! Se on loppu! Nyt on pakko olla käyni vuoromatti. Ei hän pysty jatkamaan ilman sitä. Silvesto on mainio rata, mutta juuri nyt hän ei ole kyllä samaa mieltä kanssani. Ja hän saa todeta, että Mika Häkkinen ei ole suosiolla menettää paikkaansa. Hän ei onnistunut parantamaan sijoitustaan ja on siis edelleen kiinni ruudussa 17. Toisen väliajan jälkeen hänellä on nimissään alustava paalupaikka, jos hän pystyy vain säilyttämään vauhtinsa. Nyt Ralf Suumaher on tullut varikkokäynnille. Tämä oli mahtava voitto Fransmanni, John Alesille. Tallin varikkotiimi on valmi ja luulenpa, että tämä varikkokäynti ei kuulu etukäteissuunnitelmiin. Lähte tapahtuu alamäkeen ja kiihdytät autoasi aina ensimmäiseen kaarteeseen ja ajat varojen kaarteen läpi. Seuraavana on Abin Shikani, joka koostuu terävästä vasemmalle kääntyvästä ja sitä seuraavasta oikealle kääntyvästä mutkasta. Aloitat käymällä vaihteita läpi isompaan suuntaan samalla lähestyen tiukkaa oikealle kääntyvää Castro-kaaretta. Nuorukainen panee hanttiin oikein kunnolla. Tuero taistelee tiukasti. Yritys hyvä mutta Jarnot rulli pystyy vastaamaan haasteeseen kyllä, jos kyseessä on vika, se voi merkitä kisan päättymistä hänen osaltaan. Jälleen yksi Monakon radan uhri. Tämä on todellakin vaikea rata. Saatan olla väärässäkin, mutta hän näyttää aikovan ohittaa Jan Magnussenin. Uskomatonta, Sauber ei liikahda tuosta mihinkään. Hänen pelinsä on pelattu. Ota vähän kevyemmin, kunnes pääset varikko käynnille. Polttoaine on vähissä. Marikko Suora päättyy vaikeaan vasen oikea sikaniin nimeltään Desida do Sol. Alexander Wurst on hänen seuraava kohteensa. Tuo kyllä vaikuttaa siltä, että hän aikoo ohittaa hänet. Johnny Herbert on kohta riittävä lähellä ohitusta ajatellen. Erittäin paha alku kilpailulle. Nyt se on jatkuvaa taistelua tästä eteenpäin. Kevyt painallus kaasupollin jalalla ja huomaat olevasi Brooklandsin kautta Loffieldin suunnassa. Näyttää siltä, että hän aikoo ohittaa Stallin suomalaiskuljettajan Mika Salon. Luulenpa vaan, että entinen maailmanmestari ei kovin helposti luovu paikastaan. Rosset on tulossa pois radalta. Ricardo Rosset tyrelautollaan tulee varikolle. Hänen vaihdelaatikkoonsa on saattanut jumjutua ja se kyllä hidastaa menoa. Tämä on katastrofi. Saubertali odotti tältä kaudelta aivan jotain muuta. Täysillä tullassasi oikealle kääntyvän kurvedelseen ragliokaarteeseen. Hän on osoittanut tasaisen hyvää tasoa kierrosajoissaan tämän harjoituksen aikana. Samalla kun pakotat autosi vaihdevaihteelta ylöspäin ja ohi varikon kierroksen päätteeksi. Hänen on pakko tulla varikolle nyt, sillä hän on käyttänyt tälle päivälle varatun harjoitteluaja. Aivan erinomainen kierros. Sen ansiosta hän siirtyy edelleen lähtöruudukolla eteenpäin. Mainiota, loistavaa, alustava paalupaikka aika, aikaa jon perusteella. Olen aivan eri mieltä, sanoo Damon Hill ja sulkee oven. Hän menetti monta arvokasta sekuntia tuon varikkokäynnin aikana. Ja hämmästyttävää on, että hän on onnistunut jättämään kaikki yhdellä kierroksella. Jonka jälkeen oikealle kääntyvä mutka viesi nyt Nature Tribune Westin katsomojen ohi. Maali viivaa muutaman metrin päässä tämän mutkan ulostulopisteestä. Ja nyt käsillä on tämän kilpailun loppurutistus. Voi ei, se on Jordanin auto. Hän on pois pelistä. Olipa huonoa tuuria. Mutta sinun on oltava valmiina kovaan jarrutukseen tullessasi Les Combes Chicaniin, joka on tiukka oikea vasen tapaus. Tuon ansiosta hänellä on alustavasti nimissään lähtöruudukon viides paikka. Onko jokin vialla? Tuo kierrosaika ei ollut kovin hyvä. Tule varikolle, jos on pulmia. Hän joutuu siirtymään taaksepäin lähtöruudukossa sijalle 17. Kevyt jarrupolkimen painallus samalla, kun pidät tiukan ajolinjan nopeassa stove-mutkassa. Vaikuttaa siltä, että sinulla olisi ohjauspulmia. Jos kyse on renkaista, tule varikolle. Niin kuin ei olisi tarpeeksi paha joutua keskeyttämään, mutta että joutuu vielä kävelemään takaisin varikkoradalle. Tuo ei todellakaan ollut se tapa, jolla hän suunnitteli aloittavansa tämän kauden. Williamstallin varikkotiimi on ottanut renkaiden lämmittimet pois. Yksi Williamseista on tulossa varikolle. Luulemme, että syynä ongelmiin on vaihde laatikkosi. Yritä kuitenkin jatkaa. Ja nyt täyttää siltä, että hänen on tyytyminen sijaan 18 lähtöruudukossa. Kyseessä on nopea vasemmalle kääntyvä kaare, joka johtaa toiseen nopeaan vastaavaan kaarteeseen. Tuolla edellä menee fysikella, mutta onko hän riittävän lähellä yrittääkseen ohitusta? Ja heti perään hyökkäät mutkaan numero kaksi, joka on nopea vasemmalle kääntyvä. Mutta kun lähtökin onnistuu, parapolika on mahtava, suuren nopeuden salliva kaare. Fransmanni, Olivier Panis ei suostu ohitettavaksi. Todellakin rauhallinen ja erittäin vaikuttava suoritus. Jarrut pohjaan hidastaessasi dramaattisella tavalla vasemmalle kääntyvään mutkaan, joka johtaa vastapille. Ja vielä kerran oikealle vieden sinut kuuluisan Virage du Portier-tunnelin suulle. Kohta edessäsi on häntäjoukon autoja, joten varo vähän. Näen punaisen lipun olevan esillä radan varressa. Kilpailu pysäytetään. Hän on pois pelistä. Hän keskeyttää Japanin Grand Prix. Olipa huonoa tuuria. Damon Hill Jordan autolla on juuri tullut varikkoalueelle. Hän lipsuu nyt hieman tällä toisella välejällä. Sääli kun näytti aluksi niin hyvältä. Ehkä hän otti paljon polttoainetta. Se selittäisi ajan Tuon Tyrell, joka nyt tulee varikolle, se on takagi. Se johtaa Pico de patolle, joka on radan hitain osuus. Ja oletkin välittömästi Chateau -Dossa, vesitornilla, joka on tiukka oikealle kääntyvä mutka. Tuhannen tulimaista, hän on menettänyt koko takasiivekkeensä. Lyhyt takasuora, lievästi ylämäkeen ja johtaa Adelaidin neulan silmään. Kisasta on jo taitettu neljännes. En ole varma, kumpi Williamsin autoista on kyseessä, mutta sen peli on kuitenkin pelattu. Nopeutusi noustessa lähes 320 kilometrin tunnissa tällä osuudella. Nyt pitää hoidella tämä kaikkein tärkein ensimmäinen kaaren varoen. Nyt mentiin! Belgian Grand Prix on käynnistynyt vauhdilla. Hän on pois pelistä. Hänen osaltaan Espanjan Grand Prix on päättynyt tältä vuodelta. Tuo on Fisikellan Benetton ja hänen vauhtinsa hiipuu aivan selvästi. Ja noin hän on taas radalla. Olipa se ripeää työskentelyä mainiolta varikkotiimiltä. Joka vie sinut keskinopealle suoralle, joka päättyy oikealle kääntyvän koiran takajalkaan muistuttavaan mutkaan. Tämä vasen oikea sikani on nimeltään Villeneuve sikani ja se on ajettavissa kohtuullisella nopeudella. Hänen on petrattava loppuosalla rataa ja se ei tule olemaan helppoa. Parempi kuin tulet pois tallille. Sinut on diskattu. Benetton kuljettaja Fisikella toimii hyvin ja säilyttää paikkansa tuolla kärjessä. Hänen edellään on italiani Jarno Trulli, mutta onko hän riittävän lähellä ohitusta varten? Tuo oli Tyrell, joko Rosset tai Tagaki, joka juuri ohitti hänet. Varoin nyt siellä radalla. Toinen kolhunin etusiivekkeesi irtoaa. Yksi hänen autonsa pyöristä on repeytynyt irti. Se merkinnee kisan päättymistä hänen osaltaan. Hän on kovan paineen alaisena, kun auto reistailee vaihdelaatikkoa myöten. Tämä lyhyt suora päättyy 180 asteen Repsol-mutkaan. Tuo oli osoitus Mika Salon hyvästä ohitustaidosta. Ennen kovaa jarrutussa tultaessa 90 astetta oikealle kääntyvään mutkaan numero 13. Hän lähestyy Edi Öwainin Ferraria ja näyttää vahvasti siltä, että hän pyrkii ohittamaan hänet. Niukasti ilman piste mutta hyvä seitsemäs sija kuitenkin. Kaasuttele aina ulostulon läpi ja maalivivalle asti, johon kierroksesi päättyy. Ja sen Kerran aika tulla alaspäin vaihteissa, kun lähestyy Spontela Concorden Kyllä, hän keskeyttää. Tuota ei todellakaan osattu odottaa Stewart-tallissa. Seuraavaksi syöksyt ylös mäkeä nopeutusi kohdessa aina seuraavaan mutkaan asti, jossa pito renkaissa on mahtava. Se onkin vähän helpommin sanottu kuin tehty, vaikka kisa onkin vielä paljon jäljellä. Hiusne ollaan tuskallisen hidas ajettava ja sisäpuolen takapyörä sutii. Tullessa ulos mutkasta pistät pellit täysin auki ja suuntaat autosi Niki mutkaa kohti. Tällä hetkellä hän on varvanut kilpakumppaneitaan kierroksella aina yhdeksättä sielukoa myöten. Pyöräsi ovat kärsineet melkoista vahinkoa. Tule varikolle, niin yritämme korjata vauriot. Kova kaasutus, pieni kevennys lähestyessäsi kopsea. Ja näin Oliver Panis onnistui rutista itsensä hänen ohitseen. Johnny Herbert ei luovu sijoituksestaan kovin helposti, joka tuli juuri todistetuksi. Ja ylläpidät vauhtisi tullessasi vasemmalle kääntyvään mutkaan, joka on 180 asteinen. Nyt päästi liikkeelle! Luxemburgin Grand Prix on alkanut! Moottorisi käy hieman liian kuumana, älä rasita sitä liikaa! Mihaililla on keinonsa saada autonsa näyttämään hyvinkin leveältä, kun joku yrittää ohittaa häntä. Mahtava alku! Se on mahtava alku Italian Grand Prixille! Esteban Tuero on tulossa varikkokäynnille. Kierroksesi alkaa suunnatessasi autosi alamäkeen vielä näkymättömissä olevaan mutkaan numero yksi. Hän on pian tulossa toiselle sovitulle varikkokäynnilleen. Tuo on kaamea pettymys. Ei tuollaista aloitusta kukaan toivoisi kilpailuun, eihän. Jota ennen otetaan jalka pois kaasulta, tultaessa nopeaan vasen oikeaan mutkaan vaitekatsomon edessä. Pito mutkan kärjen läpi on mahtava ja näin voitkin kaasutella reilusti ulos tullessasi. Yritys oli hyvä, mutta Magnus sen ei antanut periksi. Voi ei! Nyt meni pitkäksi ja hänen autonsa syöksyy pois radalta soralle. Tuo väliaika ei ole yhtä hyvä kuin hänen ensimmäinen väliaikansa. Ja viimeinen mutka, 180 asteen kääntyminen oikealle. Hän ei nouse lähtöruudukossa tuon kierroksen perusteella, vaan jää ruutuun 20. Ja noin päättyy hänen osuutensa tämän vuoden Brasilian Grand Prixssä. En sitten tiedä, oliko tuohon pyörähdyksen syynä tekniikka vaiko ajovirhe. Voimme antaa hänelle anteeksi, olemmehan sen verran reilulla päällä tänään. Joka on nimeltään oppel Kurve ja vie sinut kohti lähtösuoraa. Toivotaan, ettei hän joutu liiaksi tuohon edellä olevaan liikenteeseen. Tuo kolari saattoi johtua mekaanisesta viasta. Ja niin päästi vauhtiin Ranskan Grand Prixssä. Selvittyäsi ensimmäistä vasen mutkasta huomaatkin olevasi jo seuraavassa. Häkkinen voittaa! Häkkinen voittaa! Mika Häkkinen voittaa! Tultuasi ulos juusnoilla mutkasta, siirry isompiin vaihteisiin ja kaarra oikealle. Nyt mentiin! Brasilian Grand Prix on alkanut! Ehkä niin, mutta en ole vakuuttunut. Minusta se oli vain huonosti harkittu liike. Tuo oli todella surkeata tuuria ja se merkitsee suurta pettymystä Ferrari-tallissa. Ulos tullessasi ikään kuin ajaudut hieman pois radalta. Kova jarrutus on tarpeen tullessasi seuraavaan, hieman alamäkeen sijoittuvaan oikeaan vasen sikaaniin, jota seuraa 90 astetta oikealle kääntyvä Pank de Sapadellin mutka. Hän tulee menettämään arvokkaita sekunteja taistellessaan häntä joukon autojen ohi. Tämä on aivan huimaa! Autot suorastaan lentävät ensimmäistä kaarretta kohti! Loiva kaarre tuo sinut alamäkeä melkoisella nopeudella kohti remusin mutkaa. Ferrari Miha Suumaher tulossa varikolle. Tämän tämän kilpailun viimeiset kierrokset ovat juuri alkamassa. Tämä on radan huippunopeusosuus. Hämäryys vaikeuttaa ajotarkkuutta. Mika häkkinen torjuu hänen ohitusyrityksensä melko tyylikkäästi. Toinen mutka onkin paljon tiukempi, mutta silti melko nopea. Kunnes jarruttelet vasemmalle kääntyvään mutkaan, jossa on tapahtunut monta kolaria. Autosi liukuu. Tule hakemaan uudet renkaat ensi tilassa. Hän ei valitettavasti onnistunut parantamaan asemaansa lähtöruudukossa. Jos sliksit ovat käymässä hankaliksi, tule hakemaan märänkelin renkaat. Olemme valmiina. Chan Alesi tulee aivan varmasti varikolle. Mitä mieltä olet, Erkki? Oh, olipa huonoa tuuria Ferrari-tallilla. Hän on pois pelistä. Fisikella on päättänyt vastata haasteeseen. Mikä salua uhkaa ohitetuksi tuleminen. Sen jälkeen pyyhkäiset läpi nopean oikealle kääntyvän kaarteen kohti kurvadella konfiteeria Ulostullaan Ulos tullaan nopeasta vasen oikea mutkasta, joka johtaa lyhyelle suoralle hyvä, nopea ja koetteleva rata kenelle tahansa kuljettajalle, jossa on myös kyse tiukasta vasen oikea sikaanista. Tuo merkitsee ruutua seitsemän, jos muut sijat pysyvät muuttumattomina. Kyllä, se oli vauhdikas lähtö ja hän voi olla tyytyväinen omaan suorituksensa. Tule vaan varikolle, kun alkaa tuntumaan liian märältä. Lämmittelykierros on suoritettu. Punaiset valot palavat. Hänen on yritettävä uudemman kerran onnistuakseen Oliver Panisin ohituksessa. Hänen sijoituksensa lähtöruudukossa on nyt 21. Hänen sijoituksensa lähtöruudukossa on nyt 19. Mutta Nakano, Nakano tukkii tien tehokkaasti. Hän menettää paikkansa Dinisin kiitäessä hänen ohitseen. Loistava aloitus. Hänelläkin on syytä olla tyytyväinen omaan suoritukseensa. Tullessa siis Tavelotiin, joka on tempukas oikealle kääntyvä mutka, joka vie sinut kierroksen loppuosuudelle. Jos etusiiveken vaurio huolestuttaa sinua, tule varikolle, niin vaihdamme sen uuteen. Kiihdytä erittäin nopeaan oikealle kääntyvään kaarteeseen. Nyt ei ole varaa virheisiin. Ei kannata jatkaa enää. Auton moottori ei kuitenkaan tule kestämään. Edelläsi ajanut auto on tullut varikkokäynnille. Haluatko suorittaa toisen suunnitellun varikkokäynnin nyt? Tule kun sinulle sopii. Tuo kyllä vaikuttaa siltä, että hän aikoo Ralph Zoomaherin ohitse. Nyt hän jättää viimeisen ajavan kuljettajan kierroksella. Toisinpäin kalteva oikealle kääntyvä mutka johtaa ikuisuuksia kestävään Dunlop-mutkaan. Laajakaaren vasemmalle, jota seuraa 180 asteen kääntyminen oikealle. Tulo on aina vaikeata, sillä jarrutuksen täytyy mennä täysin nappiin. Se oli kuitenkin rohkea yritys, mutta tuomittu epäonnistumaan. Hän pyrkii pääsemään alesin imuun ja sitä kautta riittävän lähelle ohitusta varten, jota seuraa heti perään mutka vasemmalle. Ykkösvaihe sisään neulan silmässä, joka on radan hitaimmin ajettava mutka. Varoen tästä läpi ja sitten kehdyttäen ylämäkeen koko ajan isompaan vaihtain. Aina se kirpasee, kun näkee jonkun keskeyttävän. Tuon Ralf Suumaheri, joka kohta ohittaa hänet kierroksella. Tuo ei auta häntä nousemaan nykyiseltä seitsemäneltä sijaltaa. Ensimmäisenä tulee melko nopea shikaani Brabham Jones-katsomoiden ohitse. Voit olla oikeassa, sillä auto todellakin käyttäytyi huonosti. Tyrellin auto on pysähtynyt radan reunaan. Se on poissa pelistä. Huonoa tuuria. Näytti siltä, että hän menetti keskittymiskykynsä tuossa tilanteessa ja joutuu pois radalta sen päätteeksi. Näyttää siltä, että heidän ensimmäinen sovittu varikkokäyntinsä on nyt ajankohtainen vaikuttaa kyllä siltä, että hän on riittävän lähellä yrittääkseen ohittaa Frentseeniä. Tämä on kerrassaan mahtava mutka. Todella syöksyt siihen, ennen kuin pyyhälät alas mäkeä. Rata jatkuu alamäkeen nopeana oikealle kaartuvana kaarteena. Autosi toinen etupyörä on vaurioitunut. Tule takaisin varikolle, jos voit. Näyttää Stewartilta ja hän keskeyttää. Argentiinan nuori Esteban Tuero on se kuljettaja, joka kohta ohittaa hänet kierroksella. Se on mahdollista, sillä hän on todella menettänyt vauhtiaan tällä hetkellä. Oikealle kaartava kaarre ja kova kiihdytys kohti Imolan shikania. Pidä tehot hallinnassa ulostulohetkellä ja ohittaessa se varikon sisääntuloaukon. Hän onnistui ohittamaan McLarenin ajavan David Coulthardin. Voi ei, hän keskeyttää Portugalin Grand Prix. Ja sitten he kaasuttavat kolmanteen mutkaan, joka on 90 asteen oikealle kääntyvä mutka. Olen aivan varma, että jos hän jaksaa pitää painetta päällä, se koituu vielä hänen edukseen. Hän menetti tuossa mutkassa jonkin verran arvokasta aikaa. Eikö niin, Matti, että tuo on melkoinen pettymys koko tallille, kunnes joudut hidastamaan 90 asteisessa alla kaiksan vasemmalle kääntyvässä mutkassa. Autosi toinen takapyörä on vaurioitunut. Parasta tulla varikolle. Nyt voisit tulla hakemaan sliksit. Rata on kuivahtanut. Edelläsi radalla on keltainen lippu. Varo vähän! Ja siinä sinun on hidastettava mateluvauhtiin pitääksesi tiukan ajolinjan serpenttiinin kärjessä. Ja sitten on vuorossa vaikea oikealle kääntyvä mutka seinämien välissä, ja se on ajettava vitosvaihteella. Neljä ja puoli kilometriä täys, ja 67 kierrosta, niin kilpailumatka on täynnä. Näytti siltä, että hänellä oli hyvä pito tuossa mutkassa, ja hän säilytti myös hyvin ajolinjansa. Ja siirryt lähtösuoralle ja ylität maalivivan kierroksen päätteeksi tilanne tällä hetkellä näyttää merkitsevän hänelle sijaa 17. Tervetuloa Magni Kuurin radalle Ranskan Grand Prixin kilpailupaikalle. Keskittymisessä tuli pieni herpaantuminen ja tulos on tämä. Täytynee vain toivoa, että jonkun virheen ansiosta hän pääsee vielä ohitse. Tuoli Fisikella. Giancarlo Fisikella ohitti hänet. Hänen viimeisen kierroksensa aika nosti hänet neljänteen ruutuun. Rauhoitu vähän tai saat mustan lipun. Hänen autonsa toinen eturengas puhkesi. Saa nähdä pääseekö hän takaisin varikolle. Lähin haastajasi on tullut varikkokäynnille. Hän ei kerta kaikkiaan onnistu ohittamaan Öövainin Ferraria. Jarno Trulli prostautossaan ohittaa hänet kohta kierroksella. Nyt on Ralf Suumaherin vuoro tulla ohitetuksi ja jäädä hänestä kierroksella. Tuo merkitsee sitä, että hänen sielukunsa on edelleen 16. Nyt hän on jättänyt sieluvulla 21 olevan kuljettajan kierroksella. Tagagi ohittaa hänet ja parantaa omaa sijoitustaan. Sinulle määrättiin aika sakko vaarallisesta ajosta. Auton etusiiven vasen puoli on pahoin vaurioitunut. Meillä on sarja renkaita valmiina sinua varten. Tule kun sinulle sopii. Ja näin he lähestyvät ensimmäisen jännittävän kierroksen loppua. Vaikutti siltä, että hänen autonsa perä olisi päässyt irti, joka olisi merkki pienehköstä yliohjauksesta. Näyttää siltä, että hän aikoo ohittaa hillin. Pois radalta, mutta syynä saattoi olla ohjauksen pettäminen. Olet menettänyt takasiivekkeen, joten on syytä varoa ohjauksen kanssa. Näytti siltä, että hän yritti päästä läpi tuosta pienestä raosta, jota ei kerta kaikkiaan ollut olemassa. Hän näyttää tosissaan aikovan ohittaa Baricellon. Tuo oli nopeampi aika kuin hänen edellinen alustavalle palupaikalle oikeuttama aikansa. Mutta varikon tuloaukon jälkeen tuleva sikaani on erittäin tiukka. Tuo on fisikella Benettonissaan tulossa varikkokäynnille. Tämän iltapäivän harjoitusajot päättyvät tähän. Kyllä, olosuhteet ovat olleet täydelliset koko viikonlopun ajan. Tällä kertaa se on keskinopea vasen oikea variantteaskaari. Loivakaare oikealle on ajettavissa täysillä. Lyhyt sportti hoidellaksesi Meidin mutkan, joka on vaativa oikealle kääntyvä mutka. Nyt hän tarkastelee tilannetta, olisiko saumaa ohittaa hallitseva mestari. Tuon jälkeen hän jää edelleen ruutuun 15. Nyt hänen kannattaa siirtyä pois tieltä tai hänelle näytetään mustaa lippua. Tuo merkitsee sijaa 20, ellei mikään muu muutu. Jälleen nopea osuus, joka tuo sinut kakkosserpenttiiniin. Tuo merkitsee ruutua 11, jos muut sijat pysyvät muuttumattomina. Tuo on valitettavaa. Ei muuta kuin takaisin piirustuspöydän ääreen Tyrell-tallissa. Ja taas kaasutusta saavuttaessasi kärjen. Mika Häkkinen varvaa hänet kohta kierroksella. Ja nyt hän on jättänyt kierroksella kaikki, jotka ovat 12 sijaa heikommin sijoittuneet. Ainakin hän yritti välttää tilannetta, mutta se oli liian myöhäistä. Merkkivalot ovat samuneet ja koko 22 kuljettajan joukko syöksyy ensimmäiseen mutkaan Unkarin Grand Prixssä. Rubens Paritselo onnistui lopulta pitämään paikkansa. Ennen kovaa jarrutusta tullessasi oikealle kääntyvään mutkaan nimeltä Courvon. Ne todellakin näyttävät hieman uhkaavilta, mutta toivokaamme, että sade jää tulematta. Se on yksi mahdollisuus. Ne saattoivat olla kuluneet ja siten niiden pito ei ehkä ollut enää riittävä. Jos vaan tunnet tarvetta korjauttaa etusiivekkeesi, tule varikolle. No ehdottomasti ei. Nyt hänellä onkin kädet todellakin töitä täynnä. Tuo on kai pistettävä huolimattomuuden tiliin. Hän lipsuu kierrosajoissaan tämän harjoituksen osalta. Se on Damon Hillhänen edellään. Miten käy? Nähdäänkö tässä ohitus? Kohta hän joutuu Rubens Baricellon ohittamaksi jääden hänestä kierroksella. Hän saattaisi sijoittua sijalle 19, jos tilanne muutoin pysyy muuttumattomana. Luulen hänen aikovan tulla taas sovitulle varikkokäynnille. Monsassa lähdössä tarvitaan valtavasti nopeutta kohti ensimmäistä sikaania. Chan Alesi ohittaa hänet ja siirtyy pykälän verran paremmalle sialuvulle. Nyt hän on jättänyt kierroksella kaikki, jotka ovat 18 sijaa heikommin sijoittuneet. Toinen lyhyt suora tabakmutkaan, joka on elosvaihteen vasemmalle kääntyvä mutka. Kyllä, hetken herpaantuminen keskittymisessä ja hän ajautui ulos radalta. Ajat melko leveätä ajolinjaa pitkin kohti Luffieldia, joka valmistelee sinut ottamaan keskinopean oikea vasen shikani nimeltä Fagnes. No tuohon suorituksensa hän ei voi olla tyytyväinen. Nyt hän on jättänyt kilpakumppaneitaan kierroksella aina 17 sijaa myöten. Päästyäsi siitä ulos, otat jalan hiukan pois kaasulta, lähestyessäsi ensimmäistä lesmoa. Tuo on mahtava ensimmäinen väliaika ja vauhti on kohdallaan. Tuon kierroksen jälkeen hänen sijoituksensa on 15. Nyt hän on jättänyt kierroksella kaikki, jotka ovat 14 sijaa heikommin sijoittuneet. Tällä hetkellä hän on jättänyt kaikkia muita kierroksella paitsi toisella sijalla olevaa. Olemme valmiina toista suunnitelmaa. Tuo varikko käyntiäsi varten. Näin kilpailun ensimmäiset ratkaisevat tärkeät kierrokset ovat jo takanapäin. Tällä kertaa Mihal Suumaher sulkee oven hänen edessään. Tuo on Ricardo Rosset, joka kohta ohittaa hänet kierroksella. Se on Johnny Herbert Sauberissaan, joka ohittaa hänet puhtaasti. Hän ei pystynyt parantamaan yhdeksättä sijaansa lähtöruudukossa. Hill ja Jordan syöksyvät ensimmäisenä ruutulipulle. Oliver Panis on nyt ohitusvuorossa, jäädäkseen hänestä kierroksella. Seuraavana on lyhyt suora, joka johtaa erittäin hyvästä pidostaan tunnettuun vasemmalle kääntyvään mutkaan. Kyllä vaan, hänen osaltaan Italian GP on ohitse tältä vuodelta. Tässä karteessa renkaissa rajusti pitoa. Hänellä on jonkin verran kirimistä edessään, jos hän aikoo uhata johtoaseman haltijaa. Takanasi tulee autoja jotka pyrkivät jättämään sinua kierroksella. Älä yritä pidätellä niitä. Kyllä. Barcelona rata oli liikaa hänelle tällä kerralla. Hyvä toinen väliaika. Hän saattaa saada mainion kierrosajan tällä kertaa. Ja näin hän joutuu ulos Brasilian Grand Prix osakilpailusta. Rossetin ohittaminen tuntuu mahdottomalta tehtävältä. Hän menettää paikkansa Baricellon kiitäessä hänen ohitseen. Lähtösuora käynnistyy kaartain oikealle. Ja näin hän joutuu ulos Australian Grand Prix osakilpailusta. Tuo ei näytä hyvältä. Hän joutui kokonaan pois radalta. Juuri ennen kuin huomaat olevasi nopeassa ja oikealle kääntyvässä ja alamäkeen viettävässä mutkassa mitä oikein on tekeillä? Yritänyt ryhdistäytyä! Hän on aivan selvästi hidastanut vauhtiaan. Se merkitsee ongelmia. Sitten taas pellit auki tultuasi ulos mutkasta ja suunnatessasi kohti viimeistä mutkaa, Coca-Cola-mutkaa. Tultuasi ulos, kovaa kiihdytys, mutkan avautuessa. Tuon jälkeen hän saattaisi olla ruudussa 18. Pelkäämpä pahoin, että tuo ei parantanut hänen asemaansa lähtöruudukossa. Hän kurki tilaisuuttaan. Näyttää siltä, että hän aikoo ohittaa Kulthardin. Ja näin hän saa toiseksi viimeisen kierroksensa päätökseen. Ja nyt sinun on pidettävä tilanne tiukasti paketissa, kun tulet yllättävän tiukkaan Ford-mutkaan. Ei muuta kuin kaasupohjaan alku suoralla. Näyttää siltä, että hän ei koskaan pääse ohi. Tuo oli kova isku Benettonille. Hän on poissa pelistä. Ja tuo vei hänen autostaan sen etusiivekkeen mennessään. Ja sieltä lähtöruudukon takarivistä löytyy hänen paikkansa, ellei hän pysty petraamaan. Autosi keulakupu on irronnut, joten tule varikolle hakemaan uusi. Hän ei paranna 13. sijaansa. Olisi perin ikävää, jos sääolot ratkaisisivat sen, kuka voittaa tänään. Toinen vasemmalle kääntyvä mutka tuo sinut ulos helposta Chapel-kohdasta. Kyllä, hän pääsi ohi Tora Tagagin, tyrelauton. Nyt on Mika Salon vuoro tulla varikolle ja sitten isompaa vaihdetta sisään kiitäessä läpi kurvadi lesmokaarteen. Nyt on kyse pelkästään siitä, kuinka päästään turvallisesti ensimmäistä kaarteesta eteenpäin. Onko hän riittävän lähellä Dinisiä yrittääkseen ohittaa hänet? Tuossa oli huonoa tuuria. Auto syöksyy pois radalta mennen nurmikolle. Japani Grand Prix Suzukan radalla on vauhdissa. Kuulsaad on siirtynyt varikko suoralle. Tule varikolle ensi tilassa hakemaan uusi keulakupu. Sitä seuraa laajasti oikealle kaartava kaare yli entisten lähtöruudukkojen. Tuon kierroksen ajan perusteella hän nousee kuudennelle sijalle. Tuon Mika Salo hänen edellään ja Salo jää kohta kierroksella hänestä. Seuraavaksi kiidetkin alamäkeä kohti Kossetin mutkaa. Tuon kierroksen jälkeen hän pysyy kuudennessa ruudussa. Tästä eteenpäin pitkin pitkää hängar suoraa meno onkin todella kovaa. Silverstonen uusi lähtöruudukko on lähempänä ensimmäistä mutkaa. Ja tätä seuraakin ajo täysillä pitkin pitkää vasemmalle kaartuvaa kaaretta. Kohta hän joutuu paniisin ohittamaksi jääden hänestä kierroksella. Ja kohtaa Mihal Suumaher varvaa hänet kierroksella. Tuon johdosta hän jää kauaksi tämän hetkisestä johtoaseman haltiasta. Tuon ansiosta hän putosi lähtöruudukon yhdeksänteen ruutuun. Siinä on vaihdelaatikko. Meillä on laatikko pulmia. Tarkkaile polttoaine määräsi. Voit ehkä joutua hakemaan lisää kohtapuoleen. Tuohan meni melko kauan aikaa. Onkohan heillä ongelmia? Nyt hän tarkastelee tilannetta, olisiko saumaa ohittaa Ricardo Rosset. Nyt hän on joutunut siirtymään ruutuun 11. Olipa syy mikä tahansa, hänellä ei ole enää asiaa tämän kilpailun kulkuun. Voi ei, hän pysähtyy. Näyttää siltä, että polttoaine loppui. Näyttää siltä, että hän aikoo ohittaa Mihan Suumaherin. San Marinon Grand Prix on alkanut. Tällä hetkellä hän on varvanut kilpakumppaneitaan kierroksella aina 11 sielukua myöten. Ja kohti variantte Della Rockia. Ja tuo on nuori kanadalainen, joka juuri ohitti hänet. David Coulthard ohitti hänet erittäin tyylikkäästi. Hän poistui varikolta siististi, täydellinen varikokäynti. Hän lähestyi melko nopeasti tuota hidasta vasemmalle kääntyvää mutkaa. Nyt on Alexander Furtsin vuoro tulla varikolle. Ulos tultua siis nopeaan powerhorse karteeseen ja nopeutusi kohoa entisestään. Tuon kierroksen perusteella hän nousi kolmanteen ruutuun. Ota nyt iisisti, kunnes nähdään, tuliko siinä vaurioita autollesi. Mainio avauskierros tälle kilpailulle. Alexander Furts ohitti hänet erittäin. Täin tyylikkäästi. Tuon johdosta hän joutuu tyytymään lähtöruudukon peräpaikkaan ruutuun 22. Luulen, että kuljettaja todella teki pahan virheen tuossa kolarissa. Kyllä, se oli ehdottomasti Rubens Paricello, jonka kanssa hän kolaroi. Puhdas lähtö! Siinä vasta varikkokäynti! Ei epäilystäkään siitä. Sillä hänen autonsa on aika pahoin mennyt rikki. Älä välitä turhia takanasi tulevista autoista. Ne yrittävät jättää sinua kierroksella. Ja tähän päättyvätkin tämän aamun harjoitusajot. Menetit vähän aikaa tuolla kierroksella. Eihän mikään vaan ole vialla. Baricellon ohittaminen ei ole kuitenkaan helppo tehtävä. Hän ohitti Miha Suomaherin Ferrarin. Pitää varoa että tähän seuraavaan mutkaan tullessa, ettei nopeutta ole liikaa. Nyt on Fisi vuoro jäädä kierroksen päähän hänestä. Jotenkin hän vain onnistui saada autonsa takaisin radalle. Tuon jälkeen hän saattaisi olla ruudussa 16. Tuon ansiosta hänelle merkitään alustava paalupaikka. Hän ei pysty parantamaan sijoitustaan, joka on 18. Se näytti olevan takaki. Kyllä, se olikin takaki. Jarruta turhan rajusti. Yritä jarruttaa aikaisemmin. Nyt sinulle näytetään mustaa lippua. Hän ei onnistunut parantamaan 11 sijaansa. Hän on nyt ruudussa 13. Tuo oli Stuartallin Baricello, jonka hän ohitti. Hän on parantanut asemiaan ja on nyt kymmenentenä tuon kierroksen jälkeen. Kisa on alkanut täällä Dantissa. Mahtava aloitus! Kohta hän joutuu tora takakin ohittamaksi jääden hänestä kierroksella. Hän on Mika Häkkinen, joka tuli juuri varikolle. Nyt vuorossaan Vedol Shikani, joka on mainio ohituspaikka. Nyt hän putosi kahdeksannelle sijalle lähtöruudukossa. Tuo riittää hänelle toistaiseksi säilyttämään hänen kakkossijansa. Nyt hän on jättänyt sieluvulla 20 olevan kuljettajan kierroksella. Tuon ansiosta hän siirtyy kakkosruutuun. Todella paljon pitoa ja hyödynnä mutkaa ulos tullessasi. Tähän oikealle kääntyvään ei kannata tulla liian nopeasti. Nyt hän on jättänyt kilpakumppaneitaan kierroksella aina 19 sijalukua myöten. Olivier Panis on saapunut varikolle. Yritän nyt varoa! Rauha! Syynä on polttoaine. Kyllä, häneltä loppuu polttoaine. Hän kärkkyy tilaisuutta ohittaa Frentseen aivan näin aikoina. Sää suosi meitä kaikkia radan varrella tänään. Hän on selvästikin menettänyt tehoja. Tuo oli osoitus hyvästä ajotaidosta Mika Salon osalta. Hän on nyt joutunut ruutuun 14. Hän näyttää valmistautuvan ohittamaan Fisi Nyt hän on jättänyt kilpakumppaneitaan kierroksella aina 16 sijaa myöten. Sanoisin, että kyse oli enemmänkin taidosta kuin onnesta tuossa tapauksessa. Tuo näytti Olka pahalta. Ole varovainen siellä radalla. Tuo on Mika Häkkisen McLaren, jonka hän ohitti. Ja nyt hän on saavuttamassa lisää jälkijoukon autoja. Sen jälkeen suorastaan lennät Nissan kaarteesta täysillä. Ja sen jälkeen oletkin puiden reunustamalla radan osuudella. Tuo on tiukka mutka, mutta hän otti sen todella hyvin. Sitä seuraa toinen suora, joka merkitsee vaihtamista isommille vaihteille. Tuon ansiosta hän putosi lähtöruudukossa ruutuun 20. Ja se merkitsee myös putoamista sijoituksissa. Ja niin kuin huomasimme, tapahtumia riitti alkukierroksille. Ja näin hän joutuu ulos Kanadan Grand Prix kilpailusta. Varo, edelläsi radalla on auto vaikeuksissa. Samalla kun käynyt oikealle kiihdyttäen ulos mutkasta. Tuo on airustallin Dinis, jonka hän juuri ohitti. Tuo on pettymys, toinen väliaika. Ja näin hän joutuu kohtaan öövainin ohittamaksi jääden hänestä kierroksella. Ja sitten raskasselle, radan hitaimmalle osuudelle. En nyt sanoisi niin, mutta kyllä siihen meni tavallista enemmän aikaa. Heti kun olet päässyt ohi tämän hitaan mutkan, ei muuta kuin kaasupolin pohja Ja noin, Esteban Tuero ohittaa hänet. on mainiota, mahtava kisa! Tuo on Mika Salo, joka varvaa hänet kohta kierroksella. Kohta hän joutuu Johnny Herbertin ohittamaksi jääden hänestä kierroksella. Tuon Ralph Schumacherin Jordan, jonka hän juuri ohitti. Tuon vauhdikkaan kierroksen jälkeen hän on kahdeksantena. Kaikki ovat lähtövalmiina ja paikoillaan valot syttyvät. Tuskinpa hän on kovin tyytyväinen tuohon kierrosaikaansa. Pois tieltä, etkö näe sinistä lippua? Nyt on jo Mihal Schumacherin vuoro jäädä kierroksen päähän hänestä. Kohtaan on odotettavissa trulliin kohdistuva ohitusyritys. Hänen nimiinsä menee ykkösiä ensimmäisen väliajan perusteella. Hän menetti arvokasta aikaa, mutta onpahan hän edelleen radalla ja kisassa mukana. Hyvin lyhyt suora varikon tuloaukon ohitse. Ja nyt pienempää vaihdetta päälle seuraavaan hitaaseen mutkaan tultaessa. John Alesi varikolla. Hän parantaa parasta aikaansa toisella väliaika-asemalla. Tuo on Alexander Furtz, joka kohta ohittaa hänet kierroksella. Hänen autonsa osui täydellä voimalla Esteban Tueron autoon. Voi turkasen tulimainen, näin hän on pois pelistä. Hän on pyörähtänyt pois radalta ja samalla myös koko kilpailusta. Hänen sijoituksensa lähtöruudukossa on nyt kymmenes. Ralf Suumaher onnistui säilyttämään sijoituksensa. Kohta hän joutuu Pedro Dinisin ohittamaksi kierroksella. Tämä merkitsee mahtavaa vauhtia mutkan läpi. Ei hassumpi, 15 sijaa. Rata on liukas ja myös jarruja kuluttava. Tämä tiukka mutka rasittaa jarruja. Ja tätä seuraakin nopea suora, joka lopulta kartaa takaisin oikealle. Kiihdytä sikanissa koko sen ulostulon pituudelta. Italialainen Prostallin Jarno Trulli on tullut varikolle. Nopea kurva Grandekaare vie sinut pois lähtösuoralta. Tuo nyt ei ollut kovin järkevää. Hän meni mutkaan evää täysin levällään. Tuo on kisan johdossa oleva auto, joka tuli varikkokäynnille. Tuo onnistuu sulkemaan oven tuolle yritykselle. Sitten seuraakin taas lyhyt suora kohti RTL-mutkaa. Varo itseäsi, kun saavutat häntä joukon. Ja nyt hän siirtyy lähemmäksi ohittaakseen Gigi Akanon kierroksella. Nyt on Herbertin vuoro tulla varikolle. Eddie Jordan ei tule olemaan tyytyväinen tähän keskeyttämiseen. Kyllä, öö vain. Se on, joka on nyt tulossa varikkokäynnille. Nyt on kyse siitä, pääseekö hän takakin ohitse. Sinun kannattaisi tulla hakemaan uudet renkaat allesi. David Coulthard ohittaa hänet kohta kierroksella. Mopikon mutka vaatii pari pykälää pienempää vaihdetta. Hän on viimeisessä lähtöruudussa. Kun olet selvinnyt ulos parapolikasta, ei muuta kuin isompaa vaihdetta sisään ja yli lähtöviivan. Hän ohitti Jack Villeneuvin Williamsin juuri nyt. Hän tekee hyvää työtä säilyttääkseen asemansa. Ja tuo on hänen paras tähänastinen kierrosaikansa tällä kertaa. Nyt hän on jättänyt kilpakumppaneitaan kierroksella aina kolmatta sielukua myöten. Tuhannen tulin maista. Hän menetti autonsa etusiivekkeen. Uskomatonta, hän on törmännyt Damon Hillin autoon. Nyt hän on toisena ensimmäisen väliajan perusteella. Hei, hän osui Baricelloon. Voimme korjata takasiivekkeesi, jos päätät tulla varikolle. Hän putosi sijalle seitsemän. Nyt hän siirtyy lähemmäksi ohittaakseen Damon Hillin kierroksella. Hän onnistui taistelemaan itsensä Damon Hillin ohi. Tuo mutka saattoi olla paha tappio hänen kierrosajalleen. Ranskalainen Jean Alesi ohittaa hänet kohta kierroksella. Rasittain jarruja nämä mutkat ovat aivan armottomia. Tanskan Jan Magnussen on nyt tulossa varikolle, mutta hänen onnistuu palata radalle. Tuo nopea tulo vaikeaan oikealle kääntyvään mutkaan. Kuten yleensäkin ensimmäiset mutkat, Tämäkin mutka voi olla kohtalokas. Kohta hän joutuu hallitsevan maailmavestarin ohitettavaksi. Nyt hän on joutunut siirtymään taaksepäin ruutuun 16. En tiedä, mitä hän oikein tuossa teki, mutta nythän hän on kyllä nurmella. Ja tuossa pyörähdettiin uskomatonta. Pidät auton tiukassa paketissa, pitorenkaissa on parempi mutkan sisäpuolella. Tuon kierroksen jälkeen hän jää edelleen neljänneksi Mutta hallitsevan maailmanmestarin ohittamiseen ei löydy keinoja. Tuon jälkeen hän jää edelleen ruutuun 19. Dinis tukki tien erittäin itsevarmasti. Hän jää edelleen sijalle kahdeksan tuon kierrosajan perusteella. Ja takaaki liikkui mukavasti säilyttäen paikkansa. Sliksit ovat valmiina, jos arvelet radan olevan riittävän kuivan. Varo liiallista kaasuttelua tullessasi ulos tästä hitaasti ajettavasta oikealle kääntyvästä mutkasta. Nyt hän putoaa ruutuun viisi. Tällä hetkellä hän on jättänyt kilpakumppaneitaan kierroksella aina kymmenettä lukua myöten. Se on Williamsin auto. Hän on ulkona kilpailusta. Tuosta johtuen hän jää kymmenennelle paikalle lähtöruudukossa. Stovesta jatkat matkaa Veil Laaksoon. Hän lähestyy Petro Dinisia jättääkseen hänet kierroksen päähän itsestään. Nyt nähdään pääseekö hän ohi David Coulthardin. Ja nyt vuorossa on nopea pyyhkäisy läpi vasemmalle kääntyvän kaarteen. Tuon ansiosta hän menettää paalupaikan. Kohta hän joutuu Fisi kellan ohittamaksi jääden hänestä kierroksella. Tällä hetkellä hän on varvanut kilppakumppaneitaan kierroksella aina viidettä sijalukua myöten. Nakano ohittaa hänet kohta kierroksella. Joka vie sinut suoralle. Tämä on mutkakaan helppo ottaa täysillä. Näyttää siltä, että hän on valmistautumassa ohittamaan Furtsin. Valitse pieni vaihde. Ajaaksesi hiusneolla mutkan läpi. Nyt hänen tilanteensa on todella huono. Nyt hän siirtyy lähemmäksi ohittaakseen Magnussenin kierroksella. Tuo ei auttanut häntä nousemaan viideneltä sialta. Hän törmäsi tora takakin autoon, eikö hän tuokin kolari olisi ollut vältettävissä. Liikenne tulee kyllä hidastamaan hänen etenemistään ja isommalla pykälällä kohti kurvade kaaretta. Hän on lähestymässä osaa jälkijoukon autoista. Hän pysyy neljännellä sijalla. Nyt on Tueron vuoro jäädä kierroksen päähän hänestä. Hänellä on kuitenkin onnea matkassaan ja hän palaa radalle. Hän kiitää Övainin öö ohi. Kohtajan Jan Magnussen ohittaa hänet kierroksella. Sitten seuraa lyhyt suora, joka johtaa seuraavaan sikaaniin. Hän ei paranna kolmatta sijaansa. Kyllä, saksalainen Mihal Suomaher ohitti hänet. Järjestyksessä toinen ulostuloista voi olla tiukka, mutta pitoa riittää. Hän putosi sijoituksessaan, mutta onpa vielä kisassa mukana, Matti. Näyttää siltä, että hänellä on ohjausongelmia ja aina pitkän kierroksen loppuun asti. Hänet ohitti nakano. Tuo oli mahtava paalu! Tällä hetkellä hän on jättänyt kilpakumppaneitaan kierroksella aina 800 sijalukua myöten. Hän on pois pelistä, pois A1 radalta. Käsittämätön tilanne. Hän kolaroi Mika Salon kanssa. Hän on ruudussa 21. Hän onnistui! Hän pääsi turvallisesti Rossetin ohi. Valomerkkisarja käynnistyi. Kyllä, Ricardo Rosset ohitti hänet. No niin on, auto ja yksi pyöristä rikkoutunut. Hän menetti autonsa etusiivekkeen tuossa törmäyksessä. Ja näin hän joutuu kohtaan Frenchenin ohittamaksi jääden hänestä kierroksella. Damon Hill ohitti hänet erittäin tyylikkäästi. Varmalta näyttää, että hän aikoo päästä Nakanon ohitse. Hän putoaa ruutuun neljä. Heidän on pakko olla tyytyväisiä itseensä tuon varikkokäynnin jälkeen. Kisa on nyt puolessa välin. Aikooko hän yrittää häkkisen ohitusta? Nyt hän joutuu ruutuun kaksi. Hän törmäsi Ralf Suumahdin autoon. Hänet ohitti Eddie vain. Ko hän varikolle tämän kierroksen jälkeen? Nyt on Goodhardin vuoro jäädä kierroksen päähän hänestä. Hän on ruudussa 16. Ja siitä edelleen Woodcoatiin ja kierroksen päätepisteeseen. Hänen onnistui ohittaa John Alesi. Hän on jättänyt kilpakumppaneitaan kierroksella aina kuudetta sialukua myöten. Hän kiitää Rossetin ohi. Tällä hetkellä hän on jättänyt kierroksella ne kilpakumppanisi, jotka ovat 13 sijaa heikommin sijoittuneet. Hän on törmännyt Johnny Herbertin Sauber-autoon. Hän törmäsi hallitsevan maailmanmestarin autoon. Hän on ruudussa 17. Nousu yhdeksännelle sijalle on tuon kierroksen ansiota. Kohta hän joutuu hillin ohittamaksi jääden hänestä kierroksella. Kuka ehti ensimmäisenä kaarteeseen? Lisää nopeuttasi lähestyessäsi ensimmäistä mutkaa. Hän lähestyy Chan Alesia jättääkseen hänet kierroksen päähän itsestään. Suoli hyvä kierrosaika, sillä lailla. Hän on ruudussa 15. Hän on törmännyt Rossetin auton perään. Ja näin hän siirtyy viimeiselle kierrokselle. Hän lähestyy Baricelloa, jättääkseen hänet kierroksen päähän itsestään. Tuon ansiosta hänen sijoituksensa on 13. Ja noin hän menetti paikkansa Ralf Suumaherille. Hänet ohitti Jarno Trulli. Hän lähestyy jättääkseen kanadalaisen kierroksen päähän itsestään. Hän siirtyy lähemmäksi ohittaakseen Mika Häkkisen kierroksella. Yritys hyvä, mutta hän on edelleen 12. Hän taisteli itsensä Frenzenin ohi. Hän on selvästikin osunut David Coulthardin autoon. Tuo on jo paljon parempi ensimmäiseksi väliajaksi. Nyt takana on jo kymmenen kierrosta. Hän on parantanut asemiaan jo nyt 14 tuon kierroksen jälkeen. Tällä hetkellä hän on jättänyt kilpakumppaneitaan kierroksella aina neljättä sielukaa myöten. Mika Häkkinen ohitti hänet. Hyvä Mika! Olisikohan syynä voinut olla renkaa? Tuohon mutkaan ei kannata tulla liian vauhdikkaasti. Hän on törmännyt visikellan Benettoniin. Hän osui Oliver Panisin autoon. Ralf Suumaher johtaa. Jean Alesi onnistui tehokkaasti tukkia tie häneltä tuolla kerralla. Tuo on Nakano, jonka kanssa hän kolaroi. Ruutu 12 on hänen sijoituksensa nyt. Ei todellakaan. Hän on ruudussa 11. Hän lähestyy Edi jättääkseen hänet kierroksen päähän itsestään. Ja nyt odotamme valoja. Mihal Suumaher on johdossa. Tällä hetkellä hän on jättänyt kilpakumppaneitaan kierroksella aina 15 sijaa myöten. Menoksi, mutta varon nopeuttasi. Ja sitten nuolena kohti löysiä. Hän on ruudussa 13. Hän taisteli itsensä panisin ohi. Baricello on johdossa. Hän törmäsi furtsin autoon. Tuo, jos mikä, oli onnekas Paalu. Hän on ruudussa 19. Luulen hänen osuneen saan Alesin autoon. Hän on ruudussa 14. Tuo Paalu vaati paljon taitoa. Tuo kierrosaika oli jo parempi. Nyt on Herbertin vuoro jäädä kierroksen päähän hänestä. Iisimmin jarrujen kanssa. Hän ohitti Jarno Trullin. Tällä hetkellä hän on varvanut kilpakumppaneitaan kierroksella aina seitsemättä sielukua myöten. Hän pääsi Esteban Tueron ohi. Ja noin hän ohittaa Mika Salon. Tagagi johtaa. Tuon kaarteen hän ajoi nätisti, eikö vaan, Matti? Ja sitten kiihdytätkin uudelle kierrokselle. Hän taisteli itsensä Verstappenin ohitse. Tuero on johdossa. Kyllä, Jarno Trulli se oli. Vaikuttaa siltä, että hänellä on vaikeuksia, eikä aivan vähän. Nyt hän on joutunut siirtymään ruutuun kuusi. Hän siirtyy lähemmäksi ohittaakseen takakin kierroksella. Hän on ruudussa 20. Vain kevyt jarrujen painallus tähän mutkaan tultaessa. Seuraava on keskinopea vasemmalle kääntyvä. Nyt syöksytkin alas mäkeä. Hallitseva maailmamestari on johdossa. Tuon ansiosta hän siirtyy taaksepäin ruutuun 15. Sinä teitsen! sen! Magnusseen johtaa. Hän lähestyy jättääkseen Frencenin kierroksen päähän itsestään. Matti, tuo pudotti hänet pois kisasta. Salo johtaa. Näyttää siltä, että hän olisi osunut Öövainen autoon. Hän on ruudussa 18. Hän on viidentenä lähtöruudukossa. Hän ohitti Furtsin. Hän lähestyy jättääkseen Furtsin kierroksen päähän itsestään. Tämä viimeinen mutka tuntuu kestävän ikuisuuksia. Ja noin hän menetti paikkansa Frencenin. Hän siirtyi Nakanon edelle. Se oli hyvä suoritus. Tuon ansiosta hän putoaa taaksepäin ruutuun kolme. Nakano on johdossa. Hän on ruudussa 12. Ja taas kerran kaasupohjaan hetkeksi. Syöksy tämän kimppuun vauhdilla saadaksesi hyvän kierrosajan. Hän lähestyy trullia jättääkseen hänet kierroksen päähän itsestään. Hän on kymmenentenä lähtöruudukossa. Hän on yhdeksäntenä lähtöruudukossa. Hän on kuudentena lähtöruudukossa. Hän ei ole kovin tyytyväinen tuohon kierrosaikaansa. Mutta pystyykö hän säilyttämään tämän tason? Se oli Ricardo Rosset. Rosset on johdossa. Ulostulo serpentiinistä tapahtuu oikealle kääntyen. Johnny Herbert johtaa. Hän osui suumaherin autoon. Seuraava on nopea oikealle kääntyvä. Kuulsaad on johdossa. Olipa tämäkin hetki pyörähtää pois radalta. Panis on johdossa. Trulli johtaa. Tässä noustaan jopa reuna kivetyksellä. Dinis on johdossa. Muista nopeusrajoitus. Fisikella vie joukkoa. Hän on toisessa lähtöruudussa. Furts johtaa. Hän ohitti fysikellan. Näyttää siltä, että hän olisi kolaroinut Jarno Trullin kanssa. Näyttää siltä, että hän olisi osunut Frenchenin autoon. Alesi on johdossa. Hän on kolmantena lähtöruudukossa. Hän on kahdeksantena lähtöruudukossa. Hän on neljäntenä lähtöruudukossa. Ö öö vain johtaa. Hill on johdossa. Frentzen on johdossa. Se on Miha Suomacher. Se on Miha Suomacher. Se on hallitseva maailmanmestari. Hän on törmännyt Dinisin autoon. Ja taas yksi sikaani. Se on Ralf Sumacher. Se on Edi Irvine. Se on Ralf Schumacher! Hän pääsee paalupaikalle. Se on Edi Irvine. Tuo on Dinis. Tuo on Wurz. Tuo on Paricello. Se on Fisikella. Tuo on Rosse. Se on Nakano. Tuo on Wurz. Tuo on Paricello. Tuo on Nakano. Hän on seitsemäntenä lähtöruudukossa. Tuo on Nakano. Se on Fisikella. Tästä alkaa lyhyt suora. Turkasen tulimaista hän on törmännyt Mika Häkkisen autoon. Hän ohitti Herbertin. Mika Häkkinen johtaa. Hyvä Mika! Tässä on hidastettava menoa tosi paljon. Se on Olivier Panis! Se on Olivier Panis. Tuo Takagi. Tuo Trulli. Tuo on Alesi. Se on Salo. Tuo Tuero. Tuo on Tuero. Tuo on Kulthard. Se on Tuero. Se on Verstappen. Se on Herbert. Se on Frentzen. Tuo on Dinis. Se on Tuero. Se on Häkkinen. Tuo on Hill. Se on Salo. Se on Herbert. Tuo on Hill. Se on Häkkinen. Se on Häkkinen. Se on Häkkinen. Se on Häkkinen. Tuo on Alesi. Se on Häkkinen. Se on Häkkinen. Tuo Kulthard. Tuo Rosset. Se on Nakano. Tuo on Verstappen! Tuo Trulli! Se on Frenzen! Tuo Takagi!